kello lyö. Hyvä seminaariväki, puolustusministeri Niinistö, esitelmöitsijä, puheenjohtaja Sami Tikkala. Nimeni on Vesa Mänttä ja olemme tämän seminaarin puheenjohtaja. Vapaan Suomen tarina jatkuu ja itsenäistymisvaiheemme 100-vuotismuistoon 2017-2018 liittyneet seminaarit ovat saaneet jatkoa nyt ainakin ehkä neljän tai ainakin vähintään kolmen seminaarin verran täällä Seinäjoella, joista tämä seminaari vie meidät teemalla vapaussodasta tasavallaksi keskeisiin tapahtumiin Suomessa toukokuusta 1918 heinäkuuta 1919. Kesä 1918 maassa vallitsi yhä kriisitunnelma. Sodan ilmapiiri ei ollut väistynyt, itärajalla oli levotonta. Ylipäällikkö Mannerheim koki hallituksen jättävän Suomen puolustuksen järjestämisen saksalaisille. Osaksi tämän syyn takia hän erosi tehtävistään toukokuun lopulla. Eroon vaikutti keskeisesti myös se, ettei päämajan suunnittelema sotaretki Itä-Karjala ollut toteutunut. Monet jääkärit kokivat puolestaan Venäjällä kouluttautuneiden upseerien sivuttavan heitä armeijan viroissa. Maassa kiersi myös villejä huhuja, jotka kertoivat valtiovallan aikaa hajottaa suojeluskuntia. Tämä epävarmuus tosi laimeni, kun Suomen hallitus vahvisti 2. elokuuta suojeluskuntia koskeneen asetuksen. Hyvin keskeinen kriisitunnelman aiheuttaja oli pelko ja pelko uudesta punakapinasta. Nimittäin Neuvosto-Venäjälle paineet suomalaiset kapinajohtajat olivat perustaneet Moskovassa elokuun lopulla 1918 Suomen kommunistisen puolueen. Sen helmikuussa 1919 hyväksytty puolueohjelma tähtäsi uuden aseellisen vallankumouksen nostattamiseen Suomessa, jossa muuten SKP toimi aktiivisesti maan alla. Heti SKP:n perustamisen jälkeen sen keskuskomitean yhteyteen perustettiin sotilasjärjestö, jonka tehtävänä oli mobilisoida suomalaisia työläisiä puna-armeijaan. Mobilisointi oli aloitettu jo kesällä 18. Suomalaisten joukko-osastojen kokonaisvahvuus kohosi yli 6000 miehen. Tällä tavoin SKP:n sotilasjärjestö pyrki rakentamaan rungon armeijalle, jonka tehtävänä olisi ratkaista Suomessa alkavaksi toivottu vallankumous, jatkettua kommunismin voitoksi. Suomalaisella maltillisella vasemmistolla puolestaan oli hyvin vahva parlamentaarinen edustus kotimaassaan jo alle vuosi vapaussodan päättymisen jälkeen. Väinö Tanner on kertonut, että vuodenvaihteen 18-19 tienoilla alkoi sitten tuo SDP:n oppositio omaksua kommunistisia aatteita ja menettelytapoja. Alkoi myös järjestäytyä. Sosiaalidemokraatit nousivat maaliskuun 1919 eduskuntavaaleissa suurimmaksi ryhmäksi saaden 80 kansanedustajaa. Se menetti sitten myöhemmin 27 edustajaa äärivasemmistolaisille Suomen sosialistiselle työväenpuolueelle. Eli hyvin todennäköistä ja epäilemättä voi sanoa, että neuvostobolsevikit ja heidän tukemansa suomalainen äärivasemmisto edesauttoivat myös sitä oikeistoradikalismin vahvistumista Suomessa 20-luvulla. Hyvä seminaariväki, arvoisa ministeri. Seminaarin avaa puolustusministeri Jussi Niinistö. Hänen jälkeensä puhuu professori Kari Hokkanen aiheesta tasavalta vai kuningaskunta. Sitten professori Timo Soikkanen käsittelee aihetta Mannerheim ja Pietarin kysymys. Sen jälkeen Seinäjoen seudun sotilaskoti Sisaret ry tarjoaa meille maittavat kahvit tykötarpeineen. Tämän kahvitauon onko se noin 30 minuuttia. Tämän jälkeen dosentti Heikki Roikojokelan aiheena on Heimo Sorto. Paneelikeskustelun jälkeen vapaussodan itsenäisyyden Etelä-Pohjanmaan perinneyhdistys ry:n puheenjohtaja Tapani Tikkala esittää seminaarin päätössanan. Alustukset kestävät kukin noin 30 minuuttia, minkä jälkeen toivon mukaan mahdollisimman vuorovaikutteisesti keskustelemme paneelissa aiheella vapaussodasta tasavallaksi.
tähtäämme siihen, että seminaari päättyy viimeistään kello 15.30. Ja ennen kuin toivotan ministerin tänne lavalle, totean vielä, että täällä on sisääntulossa vasemmalla puolella, jos ei vielä löydetty, niin on WC tuossa rappusten vieressä. Ja Inva-WC löytyy hiukan haasteellisesta paikasta, eli tuosta oikealle löytyy hissi, kun mennään tuota käytävää hiukan rappusten jälkeen eteenpäin. Ja hissillä mennään alas K-kerroksen, jonka jälkeen tulee lasiovet. Lasiovien jälkeen tulevat sitten WC, mutta suosittelen kokeilemaan ensin tätä sisääntulokäy-aulan WC:tä. No, tämä tästä. Tervetuloa puhumaan lämpimästi puolustusministeri Jussi Niinistö. Hyvät naiset ja herrat, puheeseen kun puheeseen tulee ryhtiä, kun sen aloittaa Mannerheim sitaatti. Suomen vapaus on ostettu teidän verellänne, se on teidän hankkimanne. Ylpeydellä voitte muistella niitä voittoja, joiden nimet olette aikakirjan lehdille piirtäneet, ja niitä sankareita, jotka lepäävät vapaan Suomen mullassa. Niin kauan kuin Suomen nimeä historiassa mainitaan, tullaan kertomaan, kuinka suomalainen rahvan mies astui metsien ja savumaiden syvyydestä rinnakkain parempiosaisen veljensä kanssa taistellakseen oikeuden ja vapauden puolesta. Näin siis Mannerheim. Siteraus kenraali Mannerheimin päiväkäskystä, hänen jättäessään ylipäällikön tehtävät toukokuun viimeisenä päivänä 1918 kuvaa vapaussotamme loppuasetelmaa. Niin ikään se muodostaa ajallisen alkupisteen käsillä olevan seminaarin tehtävänä. Suomi oli vapaa miehittäjän vallasta ja kapina oli kukistettu. Sota vuonna 18 oli ennen kokematon kansallinen onnettomuus. Materiaaliset vahingot ja tuhannet menehtyneet koettelivat nuoret kansakunnan kestokykyä. Vastuu siitä kuuluu vallankumoukseen ryhtyneille, eikä sitä pese pois kapinallisten myöhemmät kärsimykset. Jo vapaussodan kuluessa ensimmäiset suomalaiset vapaaehtoiset olivat työntyneet Itä-Karjalaan aloittain aina vuoteen 1922 ulottuvan ajanjakson, jota on totuttu kutsumaan heimosodiksi. En tarkastele heimosotaretkien tapahtumahistoriaa tarkemmin tässä puheenvuorossani. Aiheesta on myöhemmin dosentti Roiko Jokelan alustus, mutta haluan yhtäältä hieman pohtia heimosotien syitä ja toisaalta arvioida niiden jättämää perintöä. Nimittäin historiallisesti tarkasteltuna heimosodat olivat kiinteä osa itsenäisen Suomen syntyä. Tuhannet suomalaiset osallistuivat retkiin, joiden tarkoituksena oli Suomen sukuisten heimojen irrottaminen sisällissodan kaaukseen ajautuneesta Venäjästä, joko niiden itsenäistämiseksi, kuten Virossa, tai liittämiseksi yhdeksi suureksi Suomeksi, kuten Petsamossa, Itä-Karjalassa ja Inkerissä. Heimosoturien motiivit olivat moninaiset. Suomalaisten kiinnostus Vienassa ja Aunuksessa asuvan karjalaisen heimokansaan oli virinnyt edellisen vuosisadan kuluessa kansallisromantiikan ja suomalaiskansallisen herätyksen vaikutuksesta. Karelianistisen herätyksen saanut suomalainen älymystö, sellaiset henkilöt kuin Elias Lönnrot, Akseli Kallenkallela ja Jean Sibelius, myötä vaikuttivat siihen, että etenkin Itä-Karjalan nähtiin muodostavan Suomen kanssa luonnollisen kokonaisuuden, jota yhdistivät kieli, kulttuuri ja maantiede. Venäläisten kansallisuusaatetta vastaan kohdistumat toimet ensimmäisen sodan aikana vahvistivat näkemyksiä, joiden mukaan Itä-Karjalan oikea paikka olisi osana itsenäistä Suomea. Kansallisten motiivien lisäksi heimosotien taustalla piili sotilaallisia näkökulmia. Haluttiin turvalliset rajat, haluttiin voimakas suomalainen valtio ennalta arvaamatonta idänjättiläistä vastaan. Puolustuksen ulottaminen syvälle Itä-Karjalaan niin sanotulle kolmen kannaksen linjalle, joka suurin piirtein oli myös kansallisuuksien raja, olisi ollut puolustuksellisesti hyvinkin tarkoituksenmukainen. Myös Viron vapaustaistelun tukeminen oli järkevää sotilaalliselta kannalta, sillä lyhin tie rajojemme ulkopuolelta Suomen pääkaupunkiin kulki suomalainen ylitse. Meriyhteyksistä riippuvaiselle Suomelle ei ollut yhdentekevää, kuka suomalainen etelärantaa hallitsi.
Poliittisena tavoitteena Heimosodissa oli bolsevismin leviämisen estäminen. Bolsevismi jäi pääosalle Suomen kansaa vieraaksi ja raakalaisiksi uskonkappaleiksi. Mannerheim luonnehti muistelmissaan Virossa taistelleiden vapaaehtoisten täyttäneen Suomen historiallista tehtävää, joka oli länsimaisen sivistyksen suojaaminen pohjassa. Haluankin korostaa Heimosotiin osallistuneiden aatteellisia motiveja, sillä virallinen Suomi pääsääntöisesti pidättäytyi sekaantumasta Heimosotiin epävarman ja monitahoisen ulkopoliittisen tilanteenkin johdosta. Suomen ylin poliittinen ja sotilaallinen johto tunsi kyllä voimakasta myötätuntoa suomalaisten vapaaehtoisten toimintaa kohtaan, mutta Viron vapaussodan alkuvaiheita lukuun ottamatta ote oli, voiko sanoa, välttelevän hapuilla. Heimosotien traagista puolta korostaa se, että kovimman vastuksen tarjosivat useimmiten omat maamiehet, Venäjälle paineet punaiset. Erityisesti Itä-Karjalassa vuoden 18 punikit ja lahtarit hakivat revanssia toisistaan usean otteeseen. Armoa ei tunnettu eikä annettu. Hyvät kuulijat, Heimosotien suorana ja merkittävimpänä tuloksena on varmastikin Viron itsenäisyys. Tarton rauhanneuvotteluiden seurauksena Suomeen liitettiin Petsamo, tosin vaihtokauppana Repolasta ja Porajärvestä. Heimosodat vaikuttivat myös siihen, että Neuvosto-Venäjä taipui myöntämään Itä-Karjalalla jonkunnäköisen itsehallinnon ja Inkerille kulttuuriautonomian. Eri asia on sitten, miten näitä oikeuksia Stalinin ajan Neuvostoliitossa toteutettiin. Tosiasiaksi jää, että Heimosotien tärkeimmät taistelutantereet jäävät diktatuuriin ja terroriin perustuvan neuvostovaltion yhteyteen. Heimosotien taistelut käytiin yleensä melko pienin joukkoin. Määrällisesti alivoimaiset heimosoturit joutuvat usein turvautumaan alivoimaisen taktiikkaan, sissitaktiikkaan. Sotien jälkeen tällä uskottiin olevan merkitystä myös tulevissa taisteluissa Laatokan Karjalan pohjoispuolisilla metsäisillä alueilla. Suomen armeijan toimintamalleja ja varustusta, kuten lämmitettävät teltat, sotilassukset, ahkiot, kehitettiin vaikeiden olosuhteiden hyödyntämistä korostavaan taktiikkaan 20-30-luvulla. Tällä oli oma merkityksensä erityisesti talvisodan korpitaistelussa määrällisesti alivoimaisten suomalaisten tuhotessa vihollisen joukot Raatteen tielle tai Kuhmon metsiin. Heimosodista jäi myös vahva henkinen perintö maailmansotien väliselle ajanjaksolle. Viimeiseltä Itä-Karjalan heimosotaretkeltä 1922 palanneet ylioppilaat perustivat akateemisen Karjala-seuran, josta kasvoi voimakas poliittinen painostusryhmä suomalaiseen yhteiskuntaan. Unelma Suomesta jäi elämään. Tällä unelmalla oli hetkensä jatkosodan vuosina, mutta lopulta tuo unelma murskautui kuin saippuakupla suurvaltapolitiikan, siis vahvemman oikeuden arvottomassa puristuksessa. Hyvät kuulijat, heimosodat on melko huonosti tunnettu osa Suomen historiaa. Koulujen opetuksessa asia hädintuskin sivutaan, vaikka sodilla oli oma merkityksensä kansakunnan muovautumiskehityksessä. Niin ikään nykyisen historian tutkimuksen painotukset myös sotahistoriassa ovat siirtyneet enenevässä määrin mikro- ja sosiaalihistorian alueelle. Arvostankin niin puolustusministerinä ja historian tutkijana sitä, että tasavallan ensi vuodet saavat arvoisensa teemaseminaarin täällä Vapautemme syntysijoilla Etelä-Pohjanmaalla, joten kiitos järjestäjille, kiitos esiintyjille ja näillä sanoilla avaan Vapaussodasta tasavallaksi seminaarin ja toivotan osallistujille antoisaa tapaa. Arvoisa seminaariväki, professori Kari Hokkanen, olkaa hyvä. Täällä on ilmeisesti kuvia täällä. Joo. Kyllä.
Hyvät naiset ja herrat, tällaiset muistovuodet, niin kuin oli viime vuosia tämä, ne ovat siitä hyviä, että ne ovat historiasta esiin sekä vanhaa että uutta. Itsenäistymisen ja vapaussodan 100-vuotismuiston merkeissä tieto lisääntyi viime vuonna merkittävästi ja kokonaiskuva tasapäin. Tänä vuonna kertaillaan hallitusmuutotaistelun, muun muassa hallitusmuutotaistelun ihmeellisiä vaiheita. Tärkeintä oli, että Suomesta tuli itsenäinen, koska laillinen esivalta, valkoinen puoli, voitti. Venäläiset saatiin maasta pois ja kapina kukista. Tärkeää oli myös, että kansan ylivoimaisen enemmistön kannattama tasavalta. Valkoisten voiton ratkaisi viimeistään Saksan ja Neuvosto-Venäjän rauhan sopimus Brest-Litovskissa maaliskuun 3. päivänä 1918. Siinä sanottiin muun muassa, Suomi ja Ahvenanmaan saaret tulee tyhjentää välittömästi venäläisistä joukoista ja venäläisistä punakaarteista ja Suomen satamat Venäjän laivastosta ja merivoimista. Venäjä lopettaa kaiken kiihotuksen ja propagandan Suomen hallitusta ja julkisia laitoksia vastaan. Lenin oli yllyttänyt suomalaisia vallankumoukseen ja nyt hän joutui pettämään heidät. Rauhansopimus poisti Suomen sisällissodasta Venäjän, mutta toi tilalle Saksa. Venäjän osuutta on vanhemmassa historian kirjoituksessa kovasti liioiteltu ja Saksan osuutta vastaavasti vähätelty. Kyllä Suomen itsenäistymiseen vaikuttivat Saksan tapahtumat ja sen Suomea koskevat päätökset yhtä paljon kuin Venäjänkin. Saksa koulutti jääkärit. Saksa auttoi bolshevikkien vallankaappausta ja pakotti sitten Leninin luopumaan läntisistä reunamaista. Saksa komensi haluttoman Svinhufvudin pyytämään itsenäisyyden tunnustusta Leniniltä ja velvoitti Leninin sen antamaan. Suomi oli osa Saksan itsensä ja Venäjän väliin suunnittelemaa poliittisesti ja taloudellisesti riippuvaisten, muodollisesti itsenäisten vasallimaiden ketjua. Suomenkin osalta järjestelyistä sovittiin jo kuukausia ennen Saksan puuttumista sotilaallisesti sisällissodan. Kenraali Ludendorff kehotti 14. helmikuuta Suomen Berliinissä olevaa edustajaa Edvard Jenttiä esittämään kiireesti pyynnön sotilaallisesta avusta. Jenttä teki työtä käskettyä ja sai 21. helmikuuta varman lupauksen apuretkikunnan lähettämisestä Suomeen. Ja Suomi sitoutui maksamaan kulttuun. Saksa ei voinut sallia punaisten voittavan tulevassa vasallimaassa. Se halusi myös sulkia Pietarin vihteihinsä Suomenlahden kunnaltakin puolelta. Se ei todellakaan tullut Suomeen humanitaarisista syistä eikä edes aidosti Suomen pyynnöstä, kuten Itämeren divisioonan levittämissä lentolehtisissä sitten vakuutettiin. Senaatille ilmoitettiin 2.3. että Saksa oli päättänyt yhdetyn sotilaallisen avun antamisesta. Mannerheim kaivostui, mutta ei mahtanut mitään. Alkoi kilpajuoksu, Mannerheimin oli saatava Tampere vallatuksi ennen kuin saksalaiset ehtisivät Suomeen. No se maksoi monen vapaussotulin hengen, eikä paljon luovuttanut, että punaisille kostettiin se sitten monin verran. Tästä kilvasta tuli suunnilleen tasapeli. Tampere kukistui 6.4. Saksalaiset nousivat maihin Hangossa 3.4. ja valloittivat Helsingin 13.4. Runsaan 2 viikon kuluessa sitten lyötiin punakaartit lopullisesti. On keskusteltu, että ratkaisiko saksalaisten interventio sisällissodan. Tuskin. Kyllä valkoiset olisivat voittaneet muutenkin, mutta kauemmin se olisi kestänyt ja uhreja vahinkoja tullut varmasti vielä enemmän. Suomi oli vapautunut vieraasta vallasta, mutta toisen vieraan vallan merkittävällä tuella. Eikä tuo vierasvalta aikonut poistua, ei tosin pyydettykään. Kokenut jo hyvin varustettu divisioona edusti suurempaa sotilaallista voimaa kuin Mannerheimin talonpoikaisarmeija. Sen komentaja Greb von der Goltz sai tittelin saksalainen kenraali Suomessa.
Se kertoi paitsi sotilaallisesta, myös poliittisesta mahtiasemasta. Hän asettui asumaankin Smoltaan tunnettuun kenraalikuvernöörin residenssiin. Huhtikuusta marraskuuhun 1918 von der Goltz kuului Suomen tärkeimpiin poliittisiin päättäjiin, jonka mielipidettä kysymättä ei suurimpia ratkaisuja halunnut tehdä. Suurimpiin kuului kysymys hallitusmuodosta. Olisiko itsenäistynyt Suomi oleva tasavalta vai kuningaskunta? Saksalaiset vakuuttivat kyllä, että eivät puuttuisi Suomen sisäisiin asioihin, mutta puuttuivat vahvasti. He halusivat Suomesta mahdollisimman uskollisen pienen liittolaisen ja yksi suhdetta vahvistava tekijä olisi saksalainen kuningas. Hyvät kuulijat, mä puhuin näin paljon Saksasta, koska se oli hallitusmuutotaistelun toinen syy. Toinen syy oli punatapina, sisällissota. Ilman Saksaa ei vapaussodan jatkoksi olisi syntynyt repivää hallitusmuutotaistelua voittajien kesken. Tämän yhteenoton seuraukset olivat syvälliset. Puolueen laitoskin meni uusiksi. Joulukuussa 1918 perustetulla kokoomuspuolueella on monarkistiset juuret. Mä käyn nyt seuraavan vajaan puolen tunnin aikana läpi tuon kummallisen vaiheen Suomen historiassa. Se on tutkittu varsin perusteellisesti. Monelle tuttuja lienevät jo päävanhemmat Anders Rundénin kuningasseikka Suomessa vuodelta 1988 ja Vesa Vareksen kuninkaan tekijät 1998. Edellinen katsoo tasavaltalaisesta, jälkimmäinen monarkistisesta suunnasta. No, viimeksi on aihetta käsitelty perusteellisesti Touko Perkon tutkimuksessa Haastaja Saksasta, se on von der Goltzin elämäkerta, sekä sitten Seppo ja Mari-Liisa Entilän teoksessa Saksalaisten suvut. Mä olen itse perehtynyt hallitusmuutotaisteluun Kyösti Kallion elämäkerrassa ja toimittaessani Santeri Alkion päiväkirjat kolmiosaiseksi julkaisuksi. Tietysti sitä käsitellään myös ajan muiden toimijoiden elämäkerroissa ja monessa muussakin tutkimuksessa. Oikein hyvää muutetaan Martti Häikiön uusi Svinfuldin elämäkerta Suomen leijaan. Niin, Suomi julistautui eduskunnan päätöksellä itsenäiseksi tasavallaksi 6.12.1917. Siitä äänestettiin, mutta äänestys ei koskenut hallitusmuotoa. Kaikki kannattivat tasavaltaa, kuten itsenäisyyttäkin. Äänestettiin siitä, tapahtuisiko ero Venäjästä yksipuolisella julistuksella vai sopimalla asiasta Venäjän kanssa. Euroopassa oli tuolloin, ellei Andorraa ja San Marinoa oteta lukuun, kolme tasavaltaa: Ranska, Sveitsi ja Venäjä. Suomen kannalta oleellinen oli Venäjä, jonka Kereskin hallitus oli julistanut, taikka Duumahan sen julisti, mutta Kereskin esityksestä tasavallaksi syyskuussa 1917. Suomen tulevaa asemaa oli keväästä 17 saakka pohdittu parlamentaarisessa komiteassa Ojji Ståhlbergin johdolla. Jäsenenä oli muun muassa Santeri Alkio, J.K. Paasikivi, mutta myöskin Otto Ville Kuusinen ja Yrjö Sirola. Muutama monarkian kannattaja siellä oli, kuten Paasikivi, mutta kun itsenäisyysjulistuksen aika tuli, niin ei tasavaltaa riitautettu. Kaikki tiesivät, että sitä kannatti ylivoimainen enemmistö eduskunnassa. Milloin siis eduskunnan päätös tasavallasta kyseenalaistettiin ja millä perusteella? No sitä, että sota kävi laillisen hallituksensa johtama itsenäinen tasavalta, siitä ei ollut epäilystä kummassakaan valkoisen suuren valtakeskuksessa. Ei Vaasan senaatissa eikä Seinäjoen päämajassa. Jalaisjärvellä perustetun värvätyn osaston nimi oli Suomen tasavallan vartiosto. Vaasasta antoi käskyjään Suomen tasavallan senaatti. Senaattorit olivat tasavaltalaisia. No, Mannerheim ei ollut, mutta ei hän ehdinyt sellaisia miettiä. Tilanne muuttui kahdesta syystä, sisällissodan ja Saksan vuoksi. Vakavampaa keskustelua monarkian paremmuudesta olisi tuskin virinnyt ilman, että Suomi siirtyi tasavallaksi muuttuneen Venäjän reviiristä keisarillisen Saksan reviiriin. Eikä Suomeen olisi kuningasta alettu puuhaamaan, ellei
toinen puoli eduskuntaa olisi ollut suljettu ulos päätöksenteosta. Kuningashanketta on perustellusti kutsuttu valtakaappaushankkeeksi. Se oli yritys tilapäisellä enemmistöllä tehdä päätös, jota tiedettiin vain vähemmistön kannattavan. Yritys on ymmärrettävä, mutta moraaliton ja lopulta vaarallinenkin. Monarkismin ja Saksan yhteys ymmärrettiin sekä kannattajien että vastustajien. Tasavaltalaispuolen tärkein johtaja Santeri Alkio merkitsi päiväkirjansa jo niin varhain kuin helmikuun 12. kuulleensa huhun, että Saksa aikoisi tulla sotavoimalla Suomeen ja tuoda tänne prinssin kuninkaaksi. Ja hän jatkoi, pelästyin. Siihenkö olisi tuntu? Olisiko Suomen rojalistit mukana? Siis talonpoikain vapautustaistelua aiotaan käyttää kansanvallan kukistamiseksi ja germanilaisvallan vahvistamiseksi. Germanilaisvalta tarkoitti Alkiolla ruotsinkielisten valtaa. Hän näki vapaussodan ja tulossa olevan hallitusmuototaistelun yhteyden. Ilman maalaisliittoa uhkaisi Suomea nyt joko liittovaltius Venäjän kanssa tahi Saksasta tuotu kuningasvalta. Tuossa oli puoluejohtajan tekstiä, mutta piti yhtä totuuden kanssa, kuten tulevaisuus osoitti. Hyvät kuulijat, hallitusmuotokysymys siis puhutti saksalaisia jo ennen saksalaisten tuloa Suomeen. Julkinen keskustelu siitä virisi, kun porvarilliset lehdet alkoivat ilmestyä Helsingin valtauksen jälkeen. Siihen oli valmistauduttu pitkien piileskelyviikkojen aikana molemmin puolin. Stolbergin Helsingin Sanomissa julkaistun kaksiosaisen tulevaisuuden lähtökohtia artikkelin käsikirjoitus oli päivätty 6.4. Alkiolla oli Ilkkaa varten valmista väkevästi tasavaltalaista tekstiä heti, kun hän Vaasaan pääsi. Ja johtavat monarkistilehdet, Hufvudstadsbladet ja Uusi Suomenta vaativat Suomen kuningasta heti, kun saivat painokoneensa taas omistajien saavutu. Uusi Suomenta julkaisi vapunpäivänä Paasikiven laajan perustelun kuningaskunnan paremmuudesta vastauksena Stolbergin artikkeleille. Hän sitoi sen selkeästi ulkopolitiikkaan. Venäjä elpyisi, ja silloin turva olisi Saksassa. Virallinenkin valtiollinen elämä elpyi. Porvarillisten puolueiden delegaatio kokoontui 14.4. Tuolloin RKP-edustaja Vaira Breede kertoi, että rintaman takana oli noussut monarkistinen mieliala, ja hän kannatti sitä. Ja toinen aatelismies Ernst Estlander oli samaa mieltä ja katsoi, että armeija saisi ratkaista asiaa. Heitä myötäili eli vanha suomalainen Lauri Inno. Stolberg ja Alkio vakuutti nuorsuomalaisten ja maalaisliiton eduskuntaryhmien puolesta, että tasavallan kannalla edelleen oltiin. Seuraavan päivän kokouksessa RKP ja vanhasuomalaisten edustajat ilmoittivat kannattavansa paitsi monarkiaa myöskin kaksikamarista eduskuntaa. Kun Alkio ja Stolberg pohtivat 16.4. on Ruotsin paraatipäivänä muuten tilannetta, he saattoivat todeta muitakin taantumuskoireita esiin. Alkio kirjoitti, vaikutelma näistä herroista on synkkä. He ovat nyt aikeissa kansalaissodan raunioilla panna toimien vallankaappauksen. Josti Kallio kirjoitti Kaisalle, nyt luulevat kaikki kekkulit taas tulleen heille ajan vallita kansaa, eivätkä näe kuka heidät on pelastettu. Ruotsalaisuus ja virkavalta pyrkii taas kukkimaan. Toukokuun puolivälissä monarkistit ryhtyivät avoimeen pyrkiin. Täällä on suunnaton, kiihkeä kuningasagitaationi käynnissä, kommentoi Alkio-tunnelmia Helsingissä. Monarkistilehdissä julkaistiin 15. huhtikuuta 47 tunnetun kansalaisen vetoomus monarkian puolesta. Ja seuraavana päivänä sitten Mannerheim järjesti tuon suuren 15 000 vapaussoturin paraatin. Puheessaan hän lausui, että armeija piti oikeutenaan vaatia, että oli luotava yhteiskuntajärjestys ja hallitusvalta, jotka ainiaksi suojaavat meitä uhalta samanlaiselta hirvivallalta. Armeija pitää tältä varalta ainoana takeena sitä, että Suomen valtiolla on peräisin uskotan käsiin, joihin eivät puoluekinat ylety ja joiden ei ole tarvis kompromisseja tehdä, pilkkahinnalla kaupitella hallitusvaltaa. Se oli siis monarkistin puhe. No Mannerheim ei näytellyt muuta osaa hallitusmuutotaistelua tässä vaiheessa.
hänet syrjäytettiin Saksan tahdosta. Jelt oli kirjeessään Svinfuudelle vaatinut jo 25. huhtikuuta, että Mannerheim oli pantava sivuun, koska oli mieleltään ymmärrysvaltojen mies ja kävi sotaan punaisia eikä Venäjää vastaan. Mannerheim lähtikin melkein maanpakoon, toki kultaisen kädenpuristuksen kerran. Olosuhteiden muututtua loppusyksyllä hän sitten palasi ja oli Morantistelle tärkeä viimeinen kortti. Mä palaan sitten siihen. Keväällä näytti monarkia etenevän vastustamattomasti. Svinhufvud, joka oli ollut vankka tasavaltalainen, muuttui monarkistiksi viimeistään maaliskuussa Saksassa käytyä. Vaasan senaatti ja Svinhufvudin poissa ollessa johtanut Heikki Rehnvall kääntyi vähän myöhemmin. Ja heitä seurasivat muutkin senaattorit, poikkeuksina vain maalaisliittolaiset Kyösti Kallio ja Eero Pehkonen. Senaatti päätti 18.5. asettaa korkeimman valtiovallan käyttäjäksi puheenjohtajansa Svinhufvudin valtionhoitajan nimikkeen. No se huolesti tasavaltalaisia, koska valtionhoitajia on vain markkinus. Senaatin puheenjohtajana Svinhufvudin korvasi taattu monarkisti Paasikivi. Saman tien alkoi tasavaltalaisiin kansanedustajiin kohdistua ankara painostus. Se tehosi yhä useampaan nuorsuomalaiseen sekä alun perinkin harvoihin suomenkirjalaisiin tasavaltalaisiin. Alkio merkitsi päiväkirjaansa kääntymyksiä lähes päivittäin. Kentällä käytiin ankaraa propagandataistelua sanomalehdissä. Melkein kaikki nuorsuomalaisten äänikannattajat käänsivät takkia. Lopulta Helsingin Sanomatkin antoi. Kumpikin osapuoli organisoitu ja ympäri maata pidettiin kansalaiskokouksia. Hyvät kuulijat, tämä kiista ei koskenut vain sitä, oliko valtionpäämiehenä perinnöllinen kuningas vai valittu presidentti. Taikka kuninkaan valtaa suhteessa hallitukseen ja eduskuntaan. Monarkistit halusivat myös viedä Suomea lähemmäs sitä yhteiskuntaa, joka oli vallinnut ennen vuotta 1917, jopa ennen vuotta 1906. Äänioikeuden yhdenvertaisuudesta haluttiin tinkiä parempien, kehittyneimpien hyväksi. Kaksikamarisen eduskunnan ylähuone koostuisi eri korporaatioiden edustajista. Kuningas saisi myöntää perinnöllisiä lakilisää. Peruutettaisiin pakkotilanteessa säädettyjä lakeja, kuten kunnallislait ja 8 tunnin työaikaa. Keskeinen oli myös vaatimus luopua parlamentarismista. Jos ministeristön tulee nauttia eduskunnan luottamusta, on mahdotonta saada aikaan lujaa hallitusta, sanottiin. Kun tasavalta sisälsi jo nimessään yhdenvertaisuuden ajatuksen, monarkiassa olisi perännytty meritokratia, siis ansioituneimpien valtaa. No kaikki edellä oleva ei sisältynyt mihinkään kokonaiseen perustuslakiesitykseen, mutta varsin vakavasti niitä yksitellen komiteoissa esitettiin. Niistä myös käytiin kauppaa. Mahdollisimman kansanvaltainen kuningaskunta oli iskusana, jolla kompromissin lukuiset houkuttelivat itsepäisempiä tasavaltalaisia. Kesä 1918 oli kiihkeän propagandataistelun aikaa. Kansalaiskokouksia järjestettiin 100. Yksi suurimmista oli Seinäjoella 16. kesällä. Molemmilla oli paikalla raskasta sarjaa. Tasavaltalaisilla Alkio, monarkisteilla valtioneuvosto Nilsson Kalmari, professori Jooseppi Mikkola ja tämän puolisokirjailija Maino Tapio. Alkio keräsi suurimmat aplodit eikä yleisö lämminnyt kuningasmielisten sanomalle. Se sai temperamentikkaan Mailan huutamaan. Te eteläpohjalaiset olette kaikki kuninkeja. No, moni niska punotti ottihan sentään keskellä jälkeen ja suorisuutta. Mikkola kävi valittamassa Seinäjoen epäonnistumista von der Gotzitkin. Senaatti antoi monarkistisen hallitusmuotoesityksen eduskunnalle 11.6. Paasikivi perusteli esitystä sillä, että koska Saksassa vallitsi monarkia, kuninkuus loisi arvokkaita poliittisia siteitä Suomen ja tuo mahtavan maailmanvallan välillä. Ja hänen toinen perustelunsa oli sisäpoliittinen, kapinan toistumisen ehkäiseminen luomalla vahva hallitusvalta, ja se olisi saavutettavissa monarkkisen hallitusmuotoon. Tuolloin eduskunnan enemmistö oli vielä tasavaltalainen. Vaikka voimasuhteet kääntymysten vuoksi muuttuivat,
ei monarkia saanut perustuslain vaatimaa määräenemmistöä. Esityksen kolmas käsittely 7.8. torjui kiireellisyyden. Svinhut määräsi eduskunnan hajaantumaan ja kokoontumaan 1,5 kuukauden päästä ylimääräisille valtiopäiville. Ainoana asiana hallitusmuodosta päättäminen. Seurasi propagandataistelun kiivain vaihe. Eduskunta antoi äänin 64-42 senaatin tehtäväksi ryhtyä valmistelemaan kuninkaan vaalia vuoden 1772 hallitusmuodolla. Siinä sanottiin, että säätiöön tuli valita sammuneen kuningassuvun tilalle uusi. No, tällä tempulla kierrettäisiin perustuslain määräenemmistösäädös. Eihän sitä varsinkin mikään laillisena pitänyt, mutta hätä ei lukenut laki. Tasavaltalaisille tarjottiin pehmeämpääkin vaihtoehto. Hyväksyä esitys, jossa olisi tingitty kuninkaan vetuoikeuksista ja poistettu kaksikamarisuus ja muita eniten kiusaavia ehdotuksia. Paine oli kova ja kompromissi houkuttu. Nuorsuomalaiset vaihtoivat leiriä melkein kaikki ja maalaisliitossakin horjuttiin. Moni näki tasavallan saamisen mahdottomaksi, joten olisi otettava vähemmän huono kuningasuutta. Näin ajattelivat muun muassa senaattorit Kallio ja Pehkonen, ja sitä mietti Alkiokin, jota painostettiin ennen kaikkein kovimmin. Hän oli tasavaltalaisrintamaan kiistaton johtaja, kun Stolberg oli elokuun alussa eronnut eduskunnasta tultua nimitetyksi korkeimman hallinto-oikeuden presidentiksi. Maalaisliitto kutsui koolle ylimääräisen puoluekokouksen Helsinkiin 24.–25. syyskuuta juuri ennen kuin ylimääräiset valtiopäivät avattaisiin. Hyvät kuulijat, siitä mitä Suomessa tuolloin kansalaiskokouksissa puhuttiin, antaa erinomaisen näytön Väinö Linna pohjatärkintä trilogian toisessa osassa. Siinähän kuvataan tuollaista kokousta punaisen vallan ja terrorin kokeilessa hämäläisen pitävän kirkkokylässä. Monarkian pääpuolustajana esiintyy koko romaani varmaan vastenmielisin henkilö, lihavarustoltari Mellulla, joka väittelee tasavaltaa kannattavien nuorsuomalaisen opettajan ja maalaisliittolaisen korvin isännän kanssa. Opettajalle hän sanoo, eikö siitä tasavallasta viime talvena tarvetta saanut, kun piika rouvas hameen päällensä panjaniiden tanssiin meni, jos semmoista tahottiin, voi vaan tasavaltaas ja tolleriassa. Ja korja taas Mellulla paheksui, kun tämä oli ruvennut täällä maanviljelijän joukossa titeeraamaan sitä Alkion henkeä. Mutta kyllä se kuninkas nyt vaan tuodaan. Svinhufvudisen päättää, joka laillisuusmies on ja keisarin valtaa nyt pitää. Ettei enää tule semmosia kapinoita. Se on järjestyksen pitäjä, saksalainen. Kirkkoherra vetosi vielä historiaan ja apotekari lupasi epäilevän näköisille isännille Itä-Karjalla. Linna pelkistää tuossa erinomaisesti monarkistien perusteella. Tasavallan ja punavallan välille pantiin yhtäläisyysmerkki. Saksalainen kuningas antaisi pysyvän turvan sekä ryssää että omien puninkien renassia vastaan. Ja Saksa uskottiin antavan saamaan Itä-Karjalaan. Itä-Karjala oli houkutin nimenomaan heimohenkisille maalaisliittolaisille. Saksalaiset vihjailivatkin siitä ja muutaman se tehosi. Täällä on esitelmä heimosodista, joten ei niistä tässä enää. Hallitusmuotokysymystä siis nekin sivusivat. Lopullisen iskun monarkian hyväksymiselle perustuslain mukaisessa järjestyksessä antoi maalaisliiton ylimääräinen puoluekokous. Sen tasavaltalaisuus oli yksiselitteinen. Kallion puheet kansanvaltaisesta monarkiasta tyrmättiin, vaikka Alkiokin sitä varmasti myöntää. Eduskuntaryhmälle ei myönnetty valtuutta neuvotella asiasta. Alkio ilahtui. Tämä kokous antoi minulle uuden uskon kansanvaiston jumalalliseen merkitykseen, kirjoitti puoluekokous iltaan. Kompromissien aika oli ohi. Eduskunta päätti 9.10. ryhmän kuninkaan vaaliin äänin 66-33. Itse vaaliin tasavaltalaiset eivät ottaneet osaa. Suostumuksensa empien antanut Hessenin prinssi Friedrich Karl valittiin muodollisesti yksimielisesti. Vastarinta ei kuitenkaan ollut merkityksetöntä.
Valittu kuningas epäröi kahdestakin syystä. Hän tiesi kannatuksensa ohuuden ja mainitsi erityisesti talonpoikaisväestöä edustaneen puolueen vastustuksen. Saksan sotilaallinen tilanne oli ratkaisevasti heikentynyt. Viivytys oli siirtänyt kuninkuuden toteutumisen ajankohtaan, jolloin se ei enää ollut mahdollista. Saksa julistettiin tasavallaksi 9.11. ja länsirintama antautui 11.11. Sinä päivänä järjestivät tasavaltalaiset Helsingissä suuret riemukkaat juhlat, jonka pääpuhujina olivat Alkio ja Stolberg. Hyvät kuulijat, hallitusmuototaistelu ei ratkennut vielä siihenkään. Saksalaissuuntauksen kärkihahmot, Schwinfurt ja Paasikivi erosivat, mutta molempien seuraaja oli monarkisti. Valtionhoitajaksi tuli Mannerheim ja senaatin puheenjohtajaksi Ingman, vanha suomalainen pappi ja perusmonarkisti. Hallitusmuototaistelu oli sekoittanut suomenkielisten porvaripuolueiden rivit. Joulukuuksina järjestäytyivät uudelleen monarkistit kokoomus ja tasavaltalaiset edistyspuolueiksi. Kokoomuksen ja RKP:n tavoitteena oli suunnanmuutos ulkopolitiikassa, mutta ei sisäpolitiikassa. Kun Schwinfurt ja Paasikivi pyysivät Mannerheimia neuvottelemaan voittajavaltioiden kanssa elintarvikealusta, he pyysivät tätä samalta tiedustelemaan, voisiko Suomi pysyä kuningaskuntaan. Saksalainen kuningas ei kävisi, mutta monarkia kyllä, vastasivat britit, jotka ottivat lähikuukausiksi Suomeen nähden samanlaisen holhojen roolin kuin Saksalla oli ollut. Tämä kertoi Mannerheim sitten asiaa tiukanneelle Alkiolle. Ympärysvalloilla oli kuitenkin Suomen itsenäisyyden tunnustamiselle ehto, joka ratkaisi monarkian kohtaloa, uusien eduskuntavaalien toimintaa. Maalaisliitto sai niissä suurvoiton ja sosiaalidemokraatit palasivat eduskuntaa 80 henkisenä ryhmänä. Monarkisteja valittiin vain neljännes. Se ei riittänyt estämään enemmistön tahdon tasavallan toimimista. Mannerheim valtionhoitajana tuki monarkisteja parhaansa mukaan. Hän nimitti edistyspuolueen oikean laidan miehen Karl Kastreenin hallituksen, jossa oli kolmannes monarkisteja ja lopuissakin monarkiaa ymmärtäviä tasavaltalaisia. Perustuslakikomitea jatkoi työtään Stolbergin puheenjohtajana. Tuloksena oli kompromissi, tasavalta, jonka presidentillä oli huomattavan suuret valtaoikeudet. Mitä ilmeisimmin monarkistit suunnittelivat presidentin valtaoikeudet, Mannerheimia varten. Kokoomuksen myöntyminen kiireelliseksi julistamiseen saatiin, kun presidentti sai oikeuden myöntää ritarimerkkejä ja arvonimiä. Ei mikään huono juttu varmaan ajattelee moni tässäkin huoneessa. Hallitusmuoto hyväksyttiin 21. kesäkuuta äänin 165-22. RKP äänesti vastaan. Nyt puuttuu vain valtionhoitajan vahvistus. Paljon oli niitä, joiden mielestä Mannerheimin ei olisi pitänyt hallitusmuotoa vahvistaa, eikä luopua vallasta, vaan päinvastoin kaapata sitä lisää armeijan ja suojeluskuntien tuella. Tätä moni pelkäsi. Kunhan ei vain Mannerheimista saataisi kruunun tavoittelijaa, ja hän on alkanut liian paljon näytellä kuningasta, kirjoitti Alkio toukokuussa 19. Vallankaappauspuheet kytkeytyivät Venäjän sisällissodan kärjistymiseen. Valkoiset kenraalit, monet Mannerheimin tuttuja, uhkasivat neuvostovaltaa eri ilmansuunnista. Mannerheim kävi kiinteitä neuvotteluja, varsinkin länsivaltojenkin Venäjän hallituksen johtajaksi tunnustaman amiraali Koltsakin sekä Pietaria uhkaavan kenraali Judenitsin kanssa. Professori Soikkanen käsittelee esitelmässään tätä seikkaperäisesti, joten sivutan nämä tässä ihan muutamalla lauseella. Suomessa pelättiin, että jos valkoinen valta palaisi Venäjälle, ei Leninin itsenäisyyden tunnustus enää olisikaan voimassa. Epäiltiin myös, että Mannerheimille keisarin paluu Venäjälle olisi tärkeämpi asia kuin Suomen itsenäisyys. Lupausta itsenäisen Suomen säilyttämisestä ei Koltsakilta helpottu.
Mannerheim halusi silti liittyä hyökkäykseen ja sopi siitä Judenitsin kanssa 18. kuudetta. Hän viivytteli hallitusmuodon valmistamista. Häntä epäilemättä houkutti aktivistien suunnitelma, jonka mukaan hän hajottaisi eduskunnan, julistaisi sotatilan ja lähettäisi armeijan Pietaria kohti, eikä sitten vahvistaisi tasavaltaa. Hanke esitettiin kokouspuolueelle, mutta se tärkeimmänä ratkaisijana Ingo hylkäsi sen 16.7. Ja sitten seuraavana päivänä Mannerheim vahvistaa. Kun hän vielä hävisi presidentinvaalin Stolberille, ääni 143-50 oli hallitusmuutotaistelukselle. Mannerheim poistui näyttämöltä yksityishenkilöksi. Hän murensi vielä uskottavuutta lähettämällä Stolberille Pietarin hyökkäystä vaativan avoimen kirjeen 28.10. Vielä muistelmissa Mannerheim oli sitä mieltä, että liittyminen Judenitsin hyökkäykseen olisi kukistanut Pietarin ja koko bolshevismin, eli tasavalta oli tehnyt kohtalokkaan virheen. Mä luulen, että Mannerheim oli väärässä sekä sen että tasavalta. Tasavaltaahan koeteltiin seuraavan kerran 30-luvun alussa oikealta, jolloin sitä uhkasi fasistinen kaappaus, ja sitten toisen maailman sodan aikana vasemmalta, jolloin oli vaara muuttua neuvostomalliseksi. On syytä olettaa, että kummassakin kriisissä oli suuri onni, että Suomi oli valitun presidentin johtama tasavalta, eikä vieraan kruunupään hallitsema kuningasvalta, taikka autoritaarisen valtionhoitajan tai sotilasdiktaattorin komentama valtioillaisia, Euroopassa riitti. Italia, Unkari, Romania, Espanja. No tämä menee jo jossakin puolelle, se on historiassa kiellettyä, mutta intisiotodisteet ovat vahvat. Hallitusmuutotaistelussa voitti oikea puoli, kuten sisällissodassakin. Kiitos. Aktiivisesti keskustelua, mutta jos nyt on jotain ihan tähän liittyen, jotain kysyttävää, niin tänne professori vastaa. Sieltä niin kuin. Kiitoksia. Tässä oli monta kohtaa, missä paneelissa haluan puhua, mutta lähinnä se, että onko Mannerheim missään vaiheessa uraansa jättänyt noudattamatta Suomen kansan etua tai toiminut omapäisesti enemmistön tahtoa vastaan. Koska tässä nyt heitettiin aikamoinen varjo, että Mannerheim sitä ja tätä suunnitteli ja halusi diktaattoriksi ja niin poispäin. Niin, onko semmoista kohtaa, kun Mannerheim ihan oikeasti olisi toiminut Suomen etua vastaan? Niin, mikä milloinkin on Suomen etu, se on tietysti tulkinnanvarainen asia. Tuota, kyllä kaikki se, minkä minä äsken sanoin, niin kyllä se perustuu tutkittuun tietoon, ei siinä ole epäselvää. Hän, niin kuin sanoin tässä, niin häntä houkutti tämä mahdollisuus silloin kriittisessä vaiheessa 19. Jättää hallitusmuoto vahvistamatta, mutta hän ei sitä sitten tehnyt epäilemättä siksi, että hän ei saanut ainoasta ajateltavissa olevasta tukipuolueesta kokoomuksesta tukea siihen. Kyllähän tämä epäilemättä houkutti myöskin Lapualiikkeen tarjoukset 30-luvulla, mutta hän oli varovainen mies eikä ryhtynyt uhkayritykseen. Se oli loistava asia sen takia, että muuten hän ei olisi ollut käytettävissä ei vuonna 39 eikä 44. Jälkimmäisenä vuonna häntä tarvittiin välttämättä johtamaan Suomi rauhaan. Ja professori Soikkonen. Mä olisin kysynyt vielä siitä, että olisiko mahdollista nähdä tätä silloin, kun tämä 0507 vaiheessa syntyy tämä yleinen ja yhtäläinen äänioikeus ja eduskunta, niin kuitenkin aika laajasti katsottiin, että on menty liian pitkälle. Sehän oli ainutlaatuinen, ei missään Euroopassa ollut sellaista.
Ja sitten kun tulee tämä kapina, niin hyvin moni katsoo, että se nyt osoittaa, että on menty liian pitkälle, että pitää ottaa askel taaksepäin. Ja monta kertaa tämä kuningaskysymys voidaan kytkeä myös näihin tämmöisiin näkymyksiin, vaikka oli kyllä kaiken sen takana, mitä esitelmät se sanoi, että tässä kohtaa olisin painottanut tätä. Joo, asia on juuri niin kuin sanoit. Katsottiin, että punakapina osoitti, että kansalla ei ollut sitä kypsyyttä, jota yleinen äänioikeus olisi vaatinut. Ja sen takia olisi järkevää ottaa muutama askel taaksepäin. Kiitos. Ja vielä yksi kysymys otetaan siitä takaa. Jukka Viinamäki. Olisin ihan mielellään kysynyt tuosta Mannerheimin ja Hyvinitsin sopimuksesta Pietarin valloittamiseksi. Että voisitteko te siitä pikkusen laajemmin sanoa? Mä en tarkoita jättää tämän prosessin soittaisen, koska hän on sitä itse tutkittu. Joo, siitä oli kiinnostava kuulla lisää. Joo. Tästä nimenomaan nyt saadaankin kuulla lisää, niin toivotan näkemästä tervetulleeksi professori Soikkasen. Hyvät kuulijat, mä aloitan suoraan, koska mulla on vain puoli tuntia luvattu ja kotona tähän meni 3 tuntia. Mä aloitan kaukaa. Enon Turun telakan omistajan von Dulinin mukana 1826 Mannerheim matkusti Pietariin. Pietari teki suuren vaikutuksen 19-vuotiaaseen nuorukaiseen. Hän ei päässyt niihin tavoitteisiin, hänen paperinsa oli huonot, hänet oli erotettu eri asioista koulusta täällä Suomessa. Ja hän tuli takaisin. Ja oikeastaan voi sanoa, että Mannerheim niin miehistyi vasta 19 iässä. Hänen päässään ei ollut mitään vikaa, sen sijaan hänen käytöksessään oli ollut siihen saakka. Hänet oli joka päivästä erotettu tämän. Mutta kun hän tuli takaisin, hän sai paremmat paperit hyvin nopeasti. Ja sitten hän matkusti seuraavana vuonna sitten Pietariin, asettu kummitätinsä paronitarko Lignin luokse asumaan. Ja pääsi siellä sitten tämän kummitätinsä suhteiden avulla Nikolain ratsuväkiopiston, joka oli oikeastaan Venäjän yksi hienoimpia koulutuksia. Mannerheimhan oli alinta aatelija, että hän pääsi semmoiseen sarjaan, mihin hän ei voikaan kuulua. 20-vuotias Gustav vannoi uskollisuuden valan keisarille ja kruununperilliselle ja hänestä tuli junkkari. Ja tämä vala sitten sitoo Mannerheimia ja vielä myöhemminkin hänellä oli on valokuvia, missä hänellä on vuoteen vieressä tämä vala. Vaan Pietarista tuli Mannerheimin kotikaupunki. Peräti 30 vuotta hänen kotinsa oli siellä. Hän oli tietysti eri komennuksilla, ratsasti Aasiassa ja muualla, mutta koti oli Pietarissa. Pietari oli hänen kotikaupunkinsa. Tuossa on 20-vuotias Mannerheim heti sen jälkeen, kun on vala vannottu keisarille. Mannerheim myös pääsi hyvin nopeasti. Hänen komea ulkomuotonsa, hän oli 194 senttiä pitkä ja hoikka ja täydellinen vartalo. Ja hänet esimerkiksi valittiin. Siinä on keisarin kruunaeri, joka oli Venäjän tämmöinen megatapahtuma. Siis siellä on miljoonia katsojia tuolla kulkueella. Siinä keisari istuu sohvelin nahassa. Ja tuossa edessä kulkee 2 sevaljakaartin sotilasta, sapelit paljastettuna, niin on tämmöinen monitähtinen tähti rinnassa. Ja toi oikeanpuolinen on siis Mannerheim. Siihen on valittu 4 Venäjän armeijan komeinta miestä. Ja voitte olla varma, että siellä on miehiä. Eli mä yritän tämän kuvaa sanoa, että hän oli niin kuin, hän hui hyvin siihen venäläiseen systeemiin. Hän oli lähellä lopinnossa. No ensimmäinen maailmansota, sen loppu ja lokakuun valankumous, se pyyhkäsi kertaheitolla pois koko sen maailman, missä Mannerheim oli ollut. Jopa hänen omaisuutensa, joka oli vaimon kautta aivan valtava, niin se pyyhkähtyi pois. Ja hän saapui sitten joulukuun lopulla sieltä Odessasta Pietariin. Bolshevikit ovat vallassa, aateliset ammutaan jossain kiinni. Hän osallistui salaiseen kokoukseen, jossa hän saa tietää, mitä Pietarissa. Hänelle kerrotaan, mitä Pietarissa on tapahtunut. Hän ihmettelee sitä sen kokouksessa, miksi ei ruveta vastarintaan. Ja hänelle kerrotaan, että se vastarinta on myöhäistä, että kun Bolshevikit saa kadut, niin sen jälkeen niille ei voida mitään. Ja se jää Mannerheimin opetukseksi oikeastaan.
kun hän tulee sitten junalla, saapuu 18. joulukuuta, niin tämä on se opetus, hän on nähnyt. Hän tietää, mitä Pietarissa tapahtuu. Tänne kun hän tulee, hän ei ole mikään suurkuus, oikeastaan historian kirjoista saadaan väärin. Hän on täysin tyyppi kaveri. Mies, joka eroaa virasta Haminasta, ettei hän ollut Suomessa, niin ei sitä tyyppi. Tietysti hän oli sukulaisia ja sukuja ja tämmöinen, mutta ei hän mikään tunnettu henkilö. Mutta hän osallistui sotilaskomitean toimintaan ja siellä hän näiden itsenäisyysaktivistien sotilaskomitea on semmoinen keskeinen ja siellä hän hyvin nopeasti tämän Charpentierin ohittaa argumenteissaan. Ja heti perään hänet valitaan Suomen armeijan ylipäälliköksi. Siinä on ainoa kuva Mannerheimista, missä vaatteissa on hyvä hyppyä. Hän on aina täydellinen. Mä joudun katsomaan hänen arkistoaan Venäjän papereista, niin kuin tiedätte, häntä vihjautui, että hän oli noin poikkeava myös seksuaalisesti ja muuta, niin siellä ei ole mitään semmoisia merkkejä, ei ainuttakaan viittausta. Minusta hauskaa on se, että ainoa mikä on tämmöinen, että hänessä on semmoinen liikinkutoon niin kuin vika, että hän käy aika usein aloittaessa, kun normaali mies käy, se on kuin passi vanhinen, siellä on 30 vuoden välein tämmöisiä valokuvia. Tämä on myös ainoa kuva, missä hänen vaatteensa ei istu aivan täydellisesti. Ja siinä ei ole kunniamerkkiä. Eli tämä on heti sen tilaisuuden, kun hänet on valittu johtoon, heti sen jälkeen. Siinä näkyy myös silmistä, että ne on pussit silmiä, siinä on niin kuin, ja tässä kokouksessa, missä hänet valittiin, niin on muuta hänen varmaan se tietoisuus siitä, että hän on tämmöinen aktiivinen toimija. Ja hän alkaakin sitten heti, kun hänet on valittu, niin hän alkaa riisumaan venäläistä sotaväkeä. Jos Charpentier olisi valittu, niin ei olisi mitään tapahtunut Punaisessa yliopisteen. Mannerheim johtaa sodan voittoisaan loppuun. Hän on vasta 51-vuotias, kun sota ohi. Siinä on hänen tämmöinen vähän niin kuin virallisempi kuvansa. Ja hän joutui kuitenkin eroamaan sitten saksalaissuuntauksen varjossa toukokuussa 1918. Olennaista siinä on se armeijan tai pääsy on armeijan järjestelykysymys, joka on keskeinen. Mutta sitten myös siellä näkyy jo niissä papereissa, että Mannerheimilla on vetoa Pietariin. Siis hänelle tämä Suomen taistelu on pieni sota. Kyse on oikeastaan Venäjän sisällissodasta tai laajemmin jopa on bolshevismin murtautumisesta valtiotasolla. Et se tulee uhkaamaan koko Euroopan. Mutta nämä ristiriidat, siis on miten Suomen armeija järjestetään ja mitä Suomi tekee, koska Pietari on tuossa vieressä. Mannerheim lähtee pois, hän häviää oikeastaan sen valtataistelun ja hän lähtee pois. Hän esittää märkiä uhkauksia, erovaatimuksia, mutta kun hän ei saavuta niitä tai saa mitä hän haluaa, niin hän lähtee pois. Hän siirtyy ulkomaille, jossa hän solmii aika hyvä läheisiä suhteita Ranskassa ja Englannissa näihin poliittisiin johtajiin. No Suomessa tulee valtionvaltaja Svinhuvudille ja Paasikivelle ja heidän lähtökohtanaan oli usko siitä, että Saksan turvi viime kädessä uusi itsenäisyys saataisiin vakautettua ja Saksa tulisi jopa auttamaan Itä-Karjalan saamisessa. Saksan apu varmistettiin sitten valitsemalla kuningas Saksasta. No voittanut valkoinen rintama ei kuitenkaan ollut yhtenäinen, että niin kuin tässä jo tuli esille, maalaisinto edistyspuolueen enemmistö ei hyväksynyt kuningasajatusta ja ajoi tasavaltaa ja eduskuntakeskeistä demokratiaa. Tässä kohtaa mä sanoisin semmoisen nyrkkisäännön, joka selittää Suomen historiaa aika pitkälle. Eli semmoisen nyrkkisäännön, eli kansallisuusaate veti Itä-Karjalaan ja valkoinen aate veti Pietariin. On kaksi ihan eri asiaa. Kansallisuusaate tarkoitti sitä, että siellä asuu suomenkielisiä Itä-Karjalassa ja me halutaan se. Ja valkoinen aate oli taas se, että se paha asuu Pietarissa. Se syöpäjukka pitää leikata pois. Ja oikeastaan koko aktivistiliike on tämmöinen kansallismielinen. Mä olen kirjoittanut itse Ruudun elämänkerran ja hän on kiihko tämmöinen Itä-Karjala ja Suomen kansallisuus. Mutta aktivistien piirissä sitten pikkuhiljaa pääsee niskan päälle tämä valkoinen aate ja Kai Donne syrjäyttää nämä muut. Ja palataan tähän hetken. No Saksan romahdus syys-lokakuussa 1918
tulee täydellisenä yllätyksenä valtionhoitajalle ja käytännössä pääministeri Paasikivelle. Siinä näkyy, että Suomella ei ollut, meillä, kun me oltiin Venäjän autonomian osa, niin meillä ei ollut omaa ulkopolitiikkaa. Ei meillä ollut näistä omaa ulkoministeriä, se oli kyllä just perustettu, mutta se oli aina kielen tieteilijä. Me ei pystytty seuraamaan olemaan, mitä tapahtuu Euroopassa. Kun lukee Utrikesdepartementin papereita kolmas, niin ruotsalaisilla on täysin selvää, että Saksa tulee häviämään sodan, niin vielä Suomessa valitaan saksalainen kuningas. No, saksalaisen kruununprinssin valinta sitten oli suuri virhe ja sen seurauksena sitten sekä Svinhuud että käytännössä pääministeri on eri nimikkeen, mutta pääministeri Paasikivi joutui eroamaan. Piti saada hyvät suhteet maailmansodan voittajiin. Nyt oli Saksa hävinnyt ja maailmansodan voittaja oli länsivallat. Ja meillä oli aika huonot suhteet länsivaltoihin. Ja ne hyvät suhteet, niin siihen tehtävän paras mies oli saksalaissuuntauksen kriittisesti suhtautunut, voittaneen valkoisen armeijan ylipäällikkönä toiminut ja hyvät suhteet Englantin ja Ranskan omaa mannereen. Eli hän oli ihan looginen ja onnistunut valinta. Hänet valittiin valtionhoitajaksi 12.12.1918. Hän sai suuret valta-oikeudet ja oikeastaan siinä on aikamoinen ironia siinä, kun hän sanoi, että Mannerheimin isoisä, isä Karl Erik Mannerheim oli asettunut vastustamaan siis Kustaa III näitä lakeja ja tuomittu kuolemaan. Siis hän sai valtaoikeudet, jota hänen isoisänsä isä oli vastustanut kapinoivalla Anilalla liitossa ja saanut kuolemaan. Niin hänellä oli ennettiin saman kautta. No, Mannerheim näki asiat toisin kuin edeltäjänsä. Svinhuudin johtama senaatti oli katsonut, että heti olojen järjestyttyä Venäjän monarkistit yrittäisivät saada Suomen takaisin, eivätkä missään tapauksessa antaisi Suomelle Itä-Karjalaa. Eli Svinhuud ja Paasikivi oli selvästi sitä mieltä, että se vanha Venäjä tulee, niin kuin jos nämä tulee nämä tsaristiset voimat siellä valtaan, niin ne ottaa Suomen takaisin, eikä ne missään nimessä ole mitään Itä-Karjalaa. Jos on tarkoitus selvitä tästä asiasta, niin pitää olla hyvissä väleissä Saksan kanssa. Nyt Saksa oli poissa ja he oli eronnut. Ja Mannerheim taas näki asiat niin, että bolshevistinen Neuvosto-Venäjä tulee jatkossa ehdottomasti hyökkäämään Suomea. Että käydään tämmöistä laajaa ideologista maailmanlaajuista sotaa. Tavallaan ollaan palattu semmoisen Ranskan vallankumouksen aikaan. Jos Ranska ei olisi ideologisesti toisenlaista tilannetta, ja muun monarkistinen Eurooppa yrittää tukehduttaa sitä Ranskan vallankumousta sinne Pariisin kehtoon. Että ollaan samanlaisessa tilanteessa. Ja oikeastaan Mannerheim näkee sen niin, että jolloin sitä bolshevismia pystytään nyt tukistamaan sinne Pietariin tappamaan sitä kehtoonsa, niin se tulee leviämään joka suuntaan ja se tulee ottamaan Suomen ehdottomasti. Ja Mannerheim uskoi, että jotenkin se monarkistinen tai tsaristinen Venäjä saattaa tunnustaa sitten kiitollisuudesta Suomen itsenäisyydestä ja jopa mahdollisesti antaa Itä-Karjalan. Se, mä en tiedä, miten paljon hän siihen uskoi itse, mutta näin hän sanoi. Tässä on muuten erilaiset henkilökohtaiset kokemukset myös. Svinhuudihan oli joutunut tsaarin valtaan, oli vanginnut Svinhuudia ja lähettänyt hänet Siperiaan, missä hän oli vuosikausia siellä. Ja sitten taas Mannerheim oli palvellut lähellä tsaaria, hyvin lähellä monella tavalla. Että siinä oli herrojen kokemukset, oli erilaiset. Kummankin valtionhoitajan kokemukset oli erilaiset ja johtopäätökset oli hyvin erilaiset. Mutta kaikella oli myös kansainvälinen tausta. Tammikuussa 1919 valkoinen kenraali Judenit saapui Helsinkiin, johon oli perustettu tämmöinen Venäjän komitea, jonka tarkoituksena oli, että valkoiset kukistaa bolshevismia. Ja luoteis-Venäjän valkoiset luovuttivat käytännössä siis Judenitsille nämä kaikki valtuudet. Ja Judenits ja Mannerheim alkaa neuvottelemaan jatkosta. Mutta on vieläkin laajempi tausta. Britannian sotaministeri Winston Churchill esitti Pariisin rauhankonferenssissa helmikuussa 1919 Yhdysvaltojen presidentille Woodrow Wilsonille hyökkäystä Venäjän bolshevikkihallituksen kaatamiseksi. Eli Churchill halusi, hän oli Englannin sotaministeri,
että nyt kukistetaan bolshevismi. Mutta Wilson torjuu tämän ajatuksen. Churchill ei kuitenkaan luovuta, hän on siis Englannin sotaministeri, joka on vielä suurvalta, hän ei noin vaan luovu. Hänen Churchillin kaavailussa näkee, että hän kokee nimenomaan Mannerheimin siksi mieheksi, jonka tehtävänä pitäisi olla bolshevismin kukistaminen sinne kehtoosaan. Mannerheim ja Churchill alkaa käydä kirjeenvaihto tästä asiasta. Eli se on aikamoinen valinta, siis Churchill, Englannin sotaministeri, on valinnut Mannerheimin mieheksi, joka kukistaa bolshevismin kehtoosaan. Valtionhoitaja Mannerheim ja ulkoministeri Enkel kertoivat sitten Englannin Suomen asianhoitajalle Robert Clivelle, että Suomi oli valmis ja halukas Pietarin valtaukseen. Clive kuitenkin hän vastustaa tätä, sen takia, että hän torjuu sen takia, että Englannin hallitus ei ole saanut Pariisista niitä valtuuksia. Pariisin rauhankonferenssi ei anna tämmöisiä edellytyksiä ja sen takia Englannin hallitus ei voi asettua Pietarin valtauksen taakse. Enkel raportoi Suomeen, että ranskalaiset toivovat Suomen tukevan Venäjän valkoisia, mutta Ranska pidättäytyy kaikesta omasta vastuusta. Eli sekä Ranska että Englanti ei kuitenkaan niin täysin asetu tukemaan tätä Pietarin valtausta. Sotaministeri Churchill sitä kannattaa, mutta hallitus on varovainen. Yhdysvaltojen ja Britannian ulkoministeriöt varoittaa suoraan Suomea keväällä 1919 ryhtymästä sotaan. Judenis pyysi suomalaisia liittymään sotaan puolelleen ja tunnusti, Judenis menee niin pitkään, että hän tunnustaa jopa paperilla Suomen itsenäisyyden, koska se on suuri kysymys, että tunnustaako Venäjän valkoiset meidän itsenäisyyden. Jos Lenin oli sen jo tunnustanut, niin tietysti oli kyseenalaista, että miksi auttaa Venäjällä valtaa sellaisia porukkoja, jotka ei niin tunnusta meidän itsenäisyyden. Nyt Judenitz tunnustaa sen, mutta Koltsak ei. Koltsak on piinkova, hän on siellä Siberiassa ja hän ei hyväksy. Ja Venäjän monarkistien kanta oikeastaan päätyy siihen, että näiden alueiden, jotka on irrottautumassa tai ovat jo irrottautuneet Venäjästä, niin niiden kohtalo on jatkossa. Siitä voidaan päättää Venäjän perustuslakia säätävässä kansalliskokouksessa. Eli Suomen itsenäisyys tultaisiin päättämään jossakin kokouksessa, joka sitten järjestetään jossakin tulevaisuudessa Venäjän äänestysten, kansanäänestysten pohjalta. Se oli tietysti se valtava este sille, että suomalaiset niin puuttuisi tähän Venäjän sisällissä tai valkoisten puolella. No, toukokuussa liittoutuneen Baltian komission johtoon nimitettiin Sir Hubert Cook, joka oli ensimmäisen maailmansodan mainikkaimpia rintamakomentajia. Hän saapui toukokuussa Helsinkiin ja oikeastaan Englannin ulkoministeri on sitten jo varoittanut häntä siitä, että Churchill mitä todennäköisemmin tulee vaatimaan asettamista Pietarin valtaamisen. Ja sen takia tämä Koch, niin kuin hän neuvottelee sitten Helsingissä, niin Mannerheim tuo heti tämän ajatuksen, että nyt pitää Pietari vallata ja kukistaa bolshevismin kehtoosaan. Koch tyrmää tämän, koska hänen ulkoministerinsä on kieltänyt tätä ja varoittanut Mannerheimista. Ja hän raportoi Lontooseen, että Mannerheim paloi halusta Pietariin. Vaikka sitten Koch suhtautui kielteisesti sotaretkeen Pietariin, niin hän kuitenkin Englannin laivasta joutuu bolshevikkien hyökkäyksen kohteeksi. Ja tämä Koch pyytää Suomelta tukikohtaa. Tätä hyvin harvoin käsitellään Suomen historiassa. Ja Mannerheim antaa sitten Koivistolta tämmöisen tukikohdan. Koska se tietysti ajaa myös hänen asiaan päästä sinne Pietariin hyökkäämään. Ja englantilaiset tosiaan tuovat sinne sellaista uutta aseistusta tai sen ajan uutta pieniä nopeita moottoriveneitä, joissa on sitten tämmöisiä torpeiluja ja onnistuvat upottamaan yhden erittäin suuren risteilijän ja kolme panssaria. Ja kaksi upotetaan, kolmas tehdään niin kuin taistelukyvyttömäksi. Eli sieltä tulee erittäin tehokas isku Pietariin vastaan.
tästä. Tämä puuttuu sitten oikeastaan Suomen historiasta, että sen takia, että Stalin on siellä toisella puolella vastaan Pietarin puolustuksesta. Ja Mannerheim on antanut siihen tukikohdan siitä Koivistosta. Ja myöhemmin, kun sitten talvisodan edellä neuvotellaan näistä alueluovutuksista, niin Stalin kaivaa tämän asian esille ja lyö sen Paasikivelle. Ja se on äärimmäisen niin kuin vaikea tilanne, koska siinä on todistus se, että suomalaiset on niin kuin antaneet alueensa Pietarin vastaan käyttöön. Ja siinä on tehnyt vielä myöhemmin tämä sitten näkyy siinä talvisodan, että myös talvisodan edellä, kun sitten tulee venäläiset haluaa neuvotella näistä alueista, ne kaivaa tämän usein esille tämän asian. No Mannerheimin ja Judenitsi valmistelivat sopimuksen, josta tämä kysyttiinkin jo, ja se sopimus siinä, että sovitaan tarkkaan, miten Pietari vallataan, ja oikeastaan siinä mukana niissä neuvottelussa on apulaisulkoministeri Ehn Ernroth, sotaministeri Rudolf Walden ja Suomen kansliapäällikkö Gustav Iidman. Ja siinä tarkkaan sovitaan niistä edellytyksistä, millä sinne Pietariin mennään. Ja siihen on kirjoitettu sitten, Mannerheim oli erittäin tarkka, hän ei koskaan lähtenyt niitä, ei ole hänellä ollut sitä määräystä. Että kenellä Mannerheim johtaa joukkoja. Eli valkoiset, venäläiset ja judenitsin joukot olisi myös ollut alistettuna Mannerheimille. Luonnos toimitettiin suoraan Britannian ja Ranskan hallituksille, mutta ei kerrottu Suomessa omalle hallitukselle, koska tiedettiin, että siellä olisi vastustus. Toivottiin, että Englanti ja Ranska hyväksyisivät sen sopimuksen ja asettuisivat tukemaan sitä, jonka jälkeen sitten Suomenkin hallitus varmasti sen hyväksyisi tämän ajatuksen. No sitten tulee nimitetään Suomen uusi ulkoministeri, edistyspuolue Rudolf Holst ja Kouk, joka edustaa englantilaisia, niin hän kertoo Rudolf Holstille tämän suunnitelman, mikä Mannerheim on lähettänyt Ranskaan ja Englantiin. Ja Holst on täysin yllättynyt, hän ei ole siitä kuullut mitään, ja Kouk on vielä yllättyneempi siitä, että ulkoministeri ei tiedä tämmöistä suunnitelmaa. Ja Holst alkaa sitä selvittämään, ja selvittää sitten, mikä siinä on takana, saa sen suunnitelman selville, mutta saa myös sen selville, että Britannia ja Ranska eivät asetu sen suunnitelman taakse. Ne ei siis tue sitä Pietarin kukistamista. No Holsti kiirehti kertomaan sosiaaliministeri Santeri Alkiolle 1. heinäkuuta ja Alkio taas pääministeri Kaarlo Kastrenille. Ja Alkio merkitsi Holstin kanssa käymänsä keskustelun jälkeen päiväkirjansa. Tämä on suora sitä. Niillä on aikomus tehdä vallankumous. Silmät auki ja taistelun Suomen vapauden puolesta. Nyt poliittinen kiistely sitten siirtyy suoraan hallitukseen, koska asia on tullut ilmi. Ja siellä riidellään tästä, asetutaanko tekemään tätä Judenitsin ja Mannerheimin välistä sopimusta. Maalaisen on Santeri Alkio, Kyösti Kallio sekä edistyspuolueen Eero Erkko ja Kaarlo Kastren pääsevät siis voitolle ja päätetään, että ei olla missään tekemistä suunnitelman kanssa. Asia ei ole kuitenkaan loppuun käsitelty, sen takia, että valtionhoitajan valtaoikeudet olivat erittäin laajat. Niihin muun muassa kuului eduskunnan ajoittaminen ja sotatilan julistaminen ja käytännössä se olisi johtanut tietysti hallituksenkin vaihtamiseen. Ja Mannerheim näki niin kuin todella sen tilanteen niin, että jos bolshevikkeja ei nyt saada kukistettua, niin se tulee se vyöry tänne Suomeen sen jälkeen. Toiminnan painopiste siirtyi siihen, että Mannerheim halusi vaihtaa hallituksen. Että pitää saada pois hallitus, joka ei yhdy siihen. Ja hän haluaa, mutta tämä on erittäin merkittävä, mitä tässä tuli kysymys siitä Mannerheimin, onko hän jostain. Mannerheimin kunniaksi sanottava se, että hän ei ota sitä viimeistä askelta. Hänellä 3 kertaa tehdään Suomen historiassa tarjous, joka on aivan uskomaton. Ja joka kerta hän pidättäytyy, hän kieltää. Enpä usko, että koko Euroopasta ei olisi löytynyt ainoatakaan muuta kenraalia, joka ei olisi ottanut sitä viimeistä askelta. Se on aika jännä juttu. Mannerheim haluaa, hän tuo julki sen, että hän hyökkää Pietarin kukista, bolshevismin ja maailmanhistoria muuta. Hän sanoi käyttää jopa tätä ilmoitusta, mutta hän ei tee sitä ilman poliittista hallitusta. Se on se uskomattoman näkemys. Kaikki muut kenraalit, mitä mä tiedän, olisi tehnyt sen ilman muutosta.
hän haluaa kokoomuksen ja RKP tuen, jos ne asettuu hallitukseen, muodostavat hallituksen, niin hän kukistaa bolshevismin. Hänellä on myös yhteys sitten näihin aktivisteihin, joilla on tämmöinen suunnitelma, miten tämä voidaan myös toteuttaa, tämä homma. Ja siellä on se aktivistien sisällä on siirtynyt niin kuin tähän valkoisen aatteeseen. Kansallisaatteen on häipynyt syrjään ja valkoisen aatteen edustajat tai Donneri sanelevat tätä aktivistien toimintaa. Aktivisteilla on sellainen suunnitelma, että yksinkertaisesti Mannerheim hajottaa eduskunnan ja julistaa sitten niin kuin uudet vaalit. Ja silloin kun eduskunta on hajalla, niin sitten syttyy sotatilaan, koska valtiohoitaja voi senkin julistaa. Ja he markkinoivat tätä Mannerheim. No, kokoomuksen johtohenkilöt keskustelivat heinäkuun puolivälissä Mannerheimin kannattamasta ajatuksesta Pietarin valtaamiseksi. Mannerheimin mukaan toimettomuuden seurauksena, koska Suomi oli Suomessa tehdä mitään, niin käy huonosti. Myöhemmin bolshevikit tulee ottamaan koko Suomen, jolloin tehdä asiaa. Ajatus aktiivisesta toiminnasta sai kokoomuspuolueessa jonkun verran kannatusta ja keskustelua jatkettiin seuraavana päivänä. Hanketta vastustaneen Ingmanin muistimerkintöjen mukaan tämä on suora sitaatti. Aktivistien ehdotus, jota Mannerheim kannatti, oli seuraava. Mannerheim ilmoittaisi aikovansa vahvistaa hallitusmuodon ja hajoittaisi eduskunnan sekä julistaisi uudet vaalit. Väliajalla tulisi sota, Pietari valotettaisiin, sotatila julistettaisiin. Siis aktivistit tarjosivat tämmöistä ja tästä neuvoteltiin. Mannerheim ei lähde tälle linjalle. Kesälomilta seuraavana päivänä haalittiin paikalle Paasikivi ja Ernst Nevalinna ja nyt Mannerheimin toivoo vielä, että nyt jos kokoomus suostuu hallitukseen, RKP oli jo luvannut tulla hallitukseen, jos näin tapahtuu, niin hän saa poliittisen hallituksen tämän hyökkäjän kutistaa tuossa. Mutta Paasikivi ja Nevalinna ovat niin kuin suhtautuvat negatiivisesti tähän suunnitelmaan. Ja kun Mannerheimille kerrotaan se, että kokoomus on jakaantunut ja kokoomuksen enemmistö ei hyväksy suunnitelmaa, eli kokoomus ei asettu hallitukseen, niin hän toteaa, jaa no, do jaa kort, klokkan fyra on startfeste regeringsforme. En militärkan ikke handla i politiken puuttaen understöön alle noogun poliittista partiin. Eli kenraali ei voi toimia politiikassa ilman jonkun poliittisen puolueen tukea. Ja tämä on kenraalilta jotakin, mitä ette löydä keltaa kenraalilta. Mannerheimin meni ja siis vahvisti hallitusmuodon. Ja oikeastaan voidaan todeta tästä Mannerheimin toiminnasta, että Mannerheimin ajattelu ja suunnitelma kaatui kolmeen seikkaan. Tai lienee parempi sanoa kolmeen puuttuvaan edellytykseen. Länsivallat eivät olleet kesällä 1919 valmiit kannattamaan hyökkäystä Pietariin. Toiseksi venäläiset valkoiset eivät olleet valmiit myöntämään ehdoitta itsenäisyyttä Suomen Itä-Karjala, eli Suomen Itä-Karjalasta puhumatta. Kolmas este, siis tämmöisen poliittisen hallituksen saaminen, se olisi todennäköisesti voitettu. Se kolmas este. Jos jompikumpi näistä länsivallat olisi asettunut tukemaan sitä hyökkäystä, tai venäläiset valkoiset olisi tunnustanut ehdotta Suomen itsenäisyyden, niin silloin olisi myös kokoomuspuolue ja RKP asettunut hallitukseen, ja hyökkäys olisi seurannut. Bolshevismi olisi mitä todennäköisemmin kukistettu, tai sitten tulee tästä Leninin arvio vielä, miten olisi käynyt. Tilanne oli ohi. Heinäkuun 25. päivänä eduskunta äänesti Mannerheimin ja Stolbergin välillä Suomen ensimmäisestä tasavallan presidentistä ja valituksi tuli niin kuin tämä kuutio Stolberg. Mannerheim matkusti ulkomaille. Siellä hän tapasi syksypuolessa useita johtavia poliitikkoja ja vakuuttui siitä, että ajatus Pietarin valtauksesta oli oikea. Hän kirjoitti marraskuussa avoimen kirjeen presidentti Stolbergille. Tässä on avoin kirje. Se julkaistiin sitten Uudessa Suomessa 2.11.1919. Ja siinä Mannerheim toteaa, että Euroopan mielipide on, että Pietarin kohtalo on Suomen kädessä. Ja jos Pietari valattaisi ilman Suomen apua, tulee maamme seisomaan arvaamattomien vaikeuksien edessä. Hän tarkoittaa sitä Mannerheimin, että jollei nyt Suomi aktiivisesti ole,
niin kuin liitto tai siis länsimaalat sitten vapauttaa hänen käsityksensä mukaan Pietarin, niin kun sinne tulee takaisin tsaristiset voimat, niin niillä ei ole mitään estettä ottaa Suomea. Eli länsimaalatkaan ei Suomea puolusta, ja jos tsaarin porukka haluaa, tsaristiset piirit haluaa sitten, niin ei ole mitään estettä. Sitten hän jatkaa. Tapausten kehitys on vielä kerran, kaikista päättää viimeinen, antanut kansallemme tilaisuuden ottamalla osaa ratkaisevaan taisteluun julminta despotiaa vastaan, minkä maailma tuntee suhteellisesti vähillä uhreilla turvata vapautemme ja luoda Norjalle valtakunnallemme niin tulevaisuuden edellytykset. Eli siinä on ihan päinvastainen käsitys kuin mikä oli näin Saksan suhtauksen edustajan. Kaiken lisäksi oikeastaan kokoomuspuolueessa nyt sitten, kun kerran myös länsimaalat on nyt tässä vaiheessa tulossa mukaan jollakin tavalla hyvin paljon selvemmin, niin jopa Lauri Ingman, joka oli se päävastustaja kokoomuksessa, niin kääntää kelkkansa ja on sitä mieltä, että sinne Pietari on mentävä. Nyt kokoomus oli ja RKP olisi valmiin asettumaan kaiken huipuksi Lenin, joka on varmasti kaikkein paras todistaja tässä asiassa, kirjoittaa päiväkirjansa. Pietari kaatuu, mikäli kenraali Mannerheim hyökkää Kannaksen suunnasta. Eli Lenin, joka on siellä sisällä, jolloin että esikunta analysoi sitä, jos Judenits tulee ja jos Mannerheim tulee, niin voimat ei riitä. Mutta Stolberg ei ollut Mannerheim. Vaikka länsivallat oli nyt jo mukana siinä ja kaikki, niin se momentum oli mennyt Suomen kannalta ohi. Stolberg ei saatu millään tavalla houkutella. Ja ilman Suomea Judenits lähti liikkeelle yksin, ilman Suomen armeijan tukea, pääsi Pietarin porteille, mutta kärsi tappioon. Jos olisi ollut Valkoinen armeija tullut Kannakselta, niin Leninin todistuksen mukaan tilanne olisi päätynyt päinvastoin. No mä jatkaisin, jos on mahdollista, pikkasen vielä tätä Pietarin kysymystä. Onko mulla aikaa 5 minuuttia vielä? 5 minuuttia. Joo. Jos katsotaan 30-luvulta ja Mannerheimille, niin oikeastaan jos katsoo Suomen historiaa, niin Stolbergin valinnan myötä nämä vuosien 18 miehet, jotka olivat mukana silloin kaikki, niin ne joutuivat syrjään Suomen historiasta, kertaheitolla. Ja ne palaa sitten 30-luvun alussa, Svinhufvud valitaan presidentiksi, ja ensimmäisenä toimenpiteenä Svinhufvud kutsuu Mannerheimin luokse. Ja vaikka he olivat vanhoja vastakkainasetteluja, niin Svinhufvud hautaa ne, kutsui Mannerheimin, toteaa, että minä pystyn johtamaan tätä valtakuntaa, mutta en osaa käydä sotaa. Ja he tekevät tämmöisen salaisen valtuutuksenkin, että ylipäälliköksi tulee automaattisesti Mannerheim, jos sotaa syttyy. No Mannerheim ei uskonut, hän teki virheen siinä, hän itse myöntää, että hän ei uskonut, että Hitler tulee valtaan, Saksa ei voi olla niin tyhmä, mutta välittömästi kun Hitler tulee valtaan, niin Mannerheim on oikeastaan ainoa, joka Suomessa tajuu, mitä se tarkoittaa. Se ei vahvista millään tavalla Suomen asemaa, vaan päinvastoin Suomi tullaan vetämään Saksan ja Neuvostoliiton väliseen siihen voimakenttään, jossa tullaan, niin kuin, missä voimat alkaa yllätä. Ja ainoa pakotia, mitä Mannerheim näkee, on se, että mennään niin kuin Ruotsin suuntaukseen, pohjoismaisen suuntaukseen, ja Mannerheim tekee 1934-1939 epätoivoisesti työtä. Suomi siirtyy sotilasliiton Ruotsin kanssa. No me tiedämme, kuin siinä käy. Ruotsi ei tule mukava vetäytyä viime tingassa. Syksyllä 39 Mannerheim oli selvä, mitä oli edessä. Hän tajusi sen, tai hän näki jopa sen, että nyt se bolshevismi tulee sieltä. Sillä ei voi mitään, kun ei sitä saatu kukistettu. Ja sillä tavalla hän toimii. Ja oikeastaan siinä, kun neuvotellaan näistä alueen myönnytyksistä, niin suomalaiset on aivan taipumattomia talvisodan edessä. Eli jopa IKL, joka on aika merkittäväkin puolue siinä vaiheessa, ilmi on sitä mieltä, ettei senttiä kannata. Niin Mannerheim on aika pitkälle meneviä alueluovutuksia. Sen takia, että hän tajuaa, että Leningradin Pietarin puolustus vaatii näitä alueita, ja hän ymmärtää sen sillä tavalla polsevittaa. Ja niiden vaatimusten takana on tämä. Ja kun ei niihin tajuta, niin oikeastaan sitten Mannerheimin ajattelussa siitä on yksi pieni yksityiskohta, joka kertoo aika hyvin. Kokoomuspuolue ei tiennyt, mitä se tekee, niinpä se lähetti yhden työryhmän Mannerheimin luo silloin, kun käytiin näitä neuvotteluja. Ja tämä työryhmä tulee Mannerheimin luo ja sitten se
hämmästyneenä toteen, että kaikkien niin kuin sohvien päällä on lakanat ja kattokrunnutkin on lakanut ja sisällä taulu, raameja, on pelkät raamit seinillä. Ja sitten kysyy Mannerheimilta, että onko Marsalkka muuttamassa? Niin Marsalkka katsoo hämmästyneenä ja sanoo, että eikö kokoomuspuolue vielä ymmärrä, että tulee sota? Siis siinä näkee sen, niin kuin sen ajattelun. Koska Mannerheimilla oli siellä jolle Pietari oli näihin alueluvituksiin mennä. Ei hänkä uskonut, että ne olisi estänyt mitään bolshevikkien vyörytystä, mutta ne olisi viivyttänyt sitä juttua ja antanut mahdollisuuden sitten rakentaa puolustusta. No jatkosota on sitten vielä sama. Neuvostoliiton painostus välirauhan aikana osoitti Mannerheimille se, että nyt ne sieltä tulee. Ja oikeastaan sitten kun Saksa ottaa yhteyttä, niin se on Mannerheimille tämmöinen pakotia. Mannerheim tajuaa sen, että se sota syttyi, se repeää se rintama Mustalta mereltä Jäämerelle ja siinä ei ole mitään mahdollista puolueeton, siinä on valittava paikka ja se ei voi olla Neuvostoliiton rinnalla, bolshevikkien rinnalla. Ja sitä kautta oikeastaan, kun hän siellä aikaisemmin sanoi siinä avoimessa kirjassa, että se kohtalo on vielä kerran antanut niin kuin Pietari. Mahdollisuuden Pietariin, niin nyt se näytti antavan vielä yhden mahdollisuuden, joka oli ylimääräinen. Mannerheim näkee, että Saksan voitto on todennäköinen, mutta hänellä on myös selvää, ettei 40-luvun tilanteessa, 1940-luvun alussa, se näkee monesti ne papereista, ei Pietari eikä Moskova enää ratkaise. Siis se olisi 1919 tilanteessa, bolshevikit ei ollut missään Venäjällä, se oli talonvoimas valtio, Koltsakit, siellä oli joka puolella valkoisia, silloin olisi riittänyt 19, että olisi niin kuin tapettu bolshevismi kehtonsa. Nyt se oli koko laajan Neuvostoliitto. Hän oli ratsastanut sen läpi, kirjoittaa parissa kirjassakin omaisuuden. Pietari ja Moskova ei meinaa vielä mitään. Ja sen takia, kun Mannerheim tekee näitä, tehdään Saksan kanssa näitä sopimuksia, päätetään Mannerheim pääsee vielä kerran yrittämään sitä Pietariin. Mutta hän sitoo kaiken. Ei oikeastaan tehdä mitään muuta kuin se, että Suomi on mukana siinä sodassa. Mutta sitten kun Saksa on saavuttanut sen ja sen, niin me tehdään sitä. Kun Saksa on saavuttanut sen ja sen, me tehdään sitä. Kaikki on sidottu tämmöiseen Saksan armeijan niin kuin tulevaan menestykseen. Ja Suomi olisi sitten vasta ehkä lähtenyt todella liikkeelle, kun Saksa olisi voittanut sitä. Mutta Saksan armeija ei koskaan pääse minnekään Lotinan pellolle, että se käy hyvin nopeasti Mannerheimille selväksi. Ja tilanne on ihan uusi. Sen takia Suomi ei osallistu Leningradin piiritykseen, mutta ei kaupungin valtausyrityksiin eikä hävittämistavoitteista puhumattakaan. Suomalaisjoukot pysähtyivät Leningradin puolustusvyöhykkeelle huolimatta saksalaisen toistuvista pyynnöistä ja vaatimuksista. Suomalaiset lentokoneet eivät pommittaneet kaupunkia ja saksalaisten ei sallittu tuoda maajoukkoja Suomen Leningradin vastaiselle rintaan. Se on täysin selvä. Suomi ei etene mihinkään sinne. Ja se on sen takia, että Mannerheim näkee, että se ei ne voita tätä sotaa. Tuossa on kuva. Mannerheim ja Airo kiikaroivat 41. Tämä on, jos ajatellaan sitä kohtaloa, niin se antaa kerran vielä Mannerheimille. Airo ja Mannerheim katsoo Pietari palaa. Ja Mannerheim kirjoittaa sukulaiset nyt muutaman viikon sisällä sen kohtalon ratkeaa. Miten tässä käy ja sitten sen jälkeen hän toteaa, että ei siitä tule mitään sitten Saksan voitosta. Kun kohtalo oikeusta sitten Mannerheim ja Churchill tulevat vielä sitten sinne. Churchill vaatii nyt, roolit on sillä tavalla vaihtunut, että Churchill vaatii pysäyttämään, kun hän ajoo 19 hyökkäystä sinne niin Pietariin. Nyt hän kirjoittaa Mannerheimille, että ei sinne saa mennä, täytyy pysähtyä vanhoille rajoille, tai ainakin nyt heti pysäytätte. Ja Mannerheim sitten vastaa kyllä kohteliasti, mutta sanoi, että eihän voi pysäyttää niitä joukkoja ennen kuin ne on saavutettu ne turvalliset rajat. Mutta hän ei myöskään mene sinne Pietariin. Mutta siitä huolimatta Englanti sitten julistaa Suomelle sodan, mutta Yhdysvallat ei. No, on kiistatonta, että Mannerheimin tavoitteet erosi täysin Hitlerin tavoitteesta sen Pietarin. Hitlerillä oli tavoitteena sen koko Pietarin hävittäminen. Osalla aktivisteistakin tämä valkoisella suuntauksella oli ollut kyllä semmoinen ajatus, että se pitää upottaa Suomen kaupunkiin. Mutta Mannerheimille ei ole. Mannerheim
ei missään nimessä halua tulla muistetuksi niin kuin Pietarin hävittäjänä, vaan Pietarin vapauttajana. Ja oikeastaan on huvittavaa katsoa, että Airokin on vähän niin kuin järkyttynyt, kun Pietarin tai Leningradin saartorinnoksi murtuu. Ja Airo on aika järkyttynyt, että sota on niin kuin, että nyt se murtuu, niin Mannerheim on suorastaan helppo, koska hän pelkää sitä Pietarin hävittämistä jotenkin. Että hän ei mitenkään ole niin kuin stressaantunut Pietarin saaren murtumisesta. No Stalin ja Mannerheim on sitten vielä 2 minuuttia, jos mä saan kertoa. Meillä on tämä teoria suomalaisten sinisistä silmistä, niin Paasikiven neuvotellessa aikanaan sitten Molotovin ja Stalinin kanssa tästä näistä alueluovutuksista, niin Stalin vaivaa just nämä Mannerheimin, että se Koivistosta te annoitte sen niin kuin semmoisen hyökkäysaseen, ja se kaivetaan koko ajan esiin. Toisen maailmansodan jälkeen sitten selvästi Stalinin kokee jotenkin semmoisen, ei mitään semmoista, että meillä olisi siniset silmät sen takia, mutta hän kokee tämmöistä ammatillistaa. Siis se on Suomen marsalkka ja hän on generalissimus. He ovat siis samalla tasolla. Ja suomalaisten poliitikkojen ja kommunistien kauhuksi, kun on joku neuvottelu siellä, niin Stalin osallistui, niin hän ei lähetä SKP:lle eikä Suomen työväestölle eikä millään, vaan sanoo, viekää terveiset marsalkka. Ja sitten kaiken lisäksi Savon Enko menee sitten ilmoittamaan Mannerheimille sairaalassa, Mannerheim makaa sairausvuotellaan, että kun sotasyyllisyysoikeudenkäynti alkaa, niin Mannerheim ei joudu syytettyä missään. Se on Stalinin väitys. No sitten mä voisin mennä vielä YYA-sopimuksen, mutta en enää tämä on aihe, joka varmasti herättää keskustelun, Mannerheim ja Pietari. Montakohan valmiutta täällä on esittää kysymyksiä? On. Mutta tehdään niin, säästetään, koska siitä syntyy keskustelua. Mennään nyt kahvitauolle, ollaan täällä tasan kello 14. Niin, sitten me olemme loppusuoralla, mutta se kaikkein tärkein osio on tämä loppupaneeli ja sitä ennen erittäin mielenkiintoinen. Kolmas mielenkiintoinen aihe, Heimo Sodat ja dosentti Heikki Roikojokela, joka ei ole tässä paikan päällä. Hän kertoo myös samalla itsestään. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Otan tuon mikin käyttöön sinä vaiheessa, kun rupeaa puhumaan, se esitellään. Mun saa vapaasti keskeyttää, jos mun ääni ei kuulu, on kyllä tottunut, että se kuuluu, niin käsi ylös ja apuvälineet käyttöön. Mä kerron pikkasen itsestäni ja omasta taustastani tässä, että mä käytän hyväkseni Timo Soikkosen 5 minuuttista, 2 minuuttista ja niin poispäin. Mä oletan siinä ja mä luulen näin, että herrat, jotka täällä on esiintynyt, niin on teille huomattavasti tunnetumpia kuin minä, puolustusministeristä lähtien. Ja sielläkin on ollut professori Kari Hokkanen ja meidät professori Timo Soikkonen. Otetaan apuvälinen käyttö. Elikkä olen Jyväskylästä. Tuo on mun virkapaikkani siellä ja tällä hetkellä toimin siellä yliopistotutkijana. Dosenttuurit niin mulla on Jyväskylässä ja Helsingissä, Turussa ja Oulussa. Ja erikoisalana on nimenomaan niin Helsinki ja Turkua mukaillen niin laajasti ottaen poliittinen ja yhteiskuntahistoria. Miksi mä oon täällä? Tuo on hyvä kysymys. No joo, se liittyy mun menneisyyteeni siinä niin, että mä aikanaan olen perusopinnot tehnyt 92 ja väitellyt vuonna 95. Aika on kulunut syksyksi. No se aihe, mikä se silloin käsitteli, niin se on, ei pelkästään sivua, vaan liittyy aika kiinteästi näihin Heimo Sotinkin. Eli mun väitöskirja aiheena niin oli silloin erittäin ajankohtainen aihe.
mitä silloin tapahtui Suomessa, lähialueilla. No toki se siirrettiin historiassa kontekstissa muutamia kymmeniä vuosia taaksepäin. Niin kysymys oli Saarin imperiumin hajoamisesta, Baltian maiden itsenäistymisestä ja Suomen roolista näissä tapahtumissa. Tuli mun väitöskirjani aiheena siinä. Eli täälläkin on esityksessä mainittu käytännössä Rudolf Holstin toimintamotiivit ja niin poispäin. Baltian maiden kansainvälisen aseman turvaamisessa ja varmistamisessa. Sen jälkeen mä oon sitten kirjoitellut ja tutkiskellut eri näkökulmista näitä heimokysymyksiä. Muun muassa pohjois-kolaisen osakunnan kuraattorin, AKS-vaikuttajan, 20-30-luvun, voidaan sanoa, että ihan kuvan tason poliitikon, mutta hänellä oli vähän erilaiset näkemykset, kun sitten sotien jälki olisi pitänyt olla, niin hän poistui parasvaloista, niin Vilho Helasen elämäkenttä. Osakuntahistoriaan mä oon sotkeutunut sillä tavalla, että mä julkaisin, milloinkahan se oli, 2007 taisi olla, niin pohjois-kolaisen osakunnan 100-vuotishistoria, joka kytkeytyi myöskin yhteinen menneisyys pohjalaisten kanssa, eli siihen liittyy tämä Epon, PPO ja osin myöskin Vaasan asuunin vaiheet. Ja siihen liittyy tämä Timon mainitsema, mitä sä käytit nimitystä. Mä käytin termiä suomalaisuusliike, mutta sä puhut mikä se termi, kun puhuttiin heimon työstä. Kansallismieliset, joo. Termi on ihan hyvä, se on ehkä enemmän just sinne 20-30-lukuun liittyvä siinä. Mutta tosiaan tämä suomalaisuusliike ja suomalaisuusaate, niin sehän syntyy erittäin voimakkaasti nimenomaan pohjalaisten keskuudessa. 1800-luvulla tapahtuu kansallinen herääminen ja niin poispäin, ja sitten päästään kohta Aasiasiltana Virumaan. Ja minkä takia tämä pohjalaisuus ja pohjoispohjalaisuus sekä eteläpohjalaisuus on tärkeä juttu? Kun lähdetään analysoimaan ja tutkimaan heimotyön historiaa vaiheita, aina heimosotiin saakka, sekä myöskin 20-30-lukua yleisesti ottaen. Eli nämä on ne mun omat erikoisalat, ja nyt mä oikeastaan palannut myöskin vähän menneisyyden juurille näin, että multa on tilattu ja pyydetty, niin tutkimustarto rauhaan liittyen. Eli jos mun oma aikataulu vaan pitää, ja pakkohan se on pitää, kun rauhoittaja on niin määritellyt, niin se pitäisi ilmestyä sitten niin ensi vuoden loppuun mennessä. Eli siinä tulee kysymys siinä, että mä palaan omille juurilleni siinä mielessä, että mä käsittelen itsenäisen Suomen ulkopolitiikan alkuvaiheita, siihen liittyen pikkasen heimosotaa, heimotyötä ja erityisesti sitä tarton rauhaa, mikä siihen johti, mitä siinä tehtiin, mitä sovittiin ja pienenä aasinsiltana sitten myöskin nykypäivään siinä, että mitä se tarton rauha merkitsee tänä päivänä. Eli noin on ne mun taustat siinä ja mennään itse aiheeseen. Tuossa itse asiassa mä voin sanoa, että Niinistö Jussi niin puhui tästä heimosotien historian kirjoittamisesta. Ja mä nyt sanon näin, että hän ei nostanut kissan pöydälle siinä mielessä, että onhan asiasta tehty tieteellistä tutkimusta. Hän on itse sitä kirjoittanut. Ihan hyvän tieteellisen tutkimuksen siinä. Lisäksi meillä on olemassa myöskin aikalaiskirjoituksia ja ynnä muita vastaavia alkaen Kuussaaresta lähtien. Unohtaa ei myöskään sovi sitä, että Oulusta professori tai emeritusprofessori tänä päivänä tietysti Jouko Vahtola on kaksikin kirjaa julkaissut aihepiiristä, muun muassa Nuorukaisten sota. Miksi tämmöinen nimi? Sen takia, että heimosodissa olleet henkilöt olivat pääasiassa nuoria miehiä, joskus jopa vähän poikasia, jotka tavallaan niin jatkoivat sitä vapaussotan vaihetta sitten niin rajan toiselle puolelle. Edelleen niin teema on käsitellyt, niin professori Toivo Nylgård omassa väitöskirjassaan tai siis sivunut Suur-Suomi vai lähiheimolaisten auttaminen. Toivo kirjoitti myöskin myöhemmin kirja, jossa käsitteli Itä-Karjalan pakolaisia, eli näitä henkilöitä, 20 000, jotka tulivat sitten Suomeen. Ja itsestäni mä tuossa jo viittasinkin siinä, että mitä on tehnyt, ja moni muukin on omissa tutkimuksissa sivunnut asiaa. Ongelmana on se, että minkä takia heimosodista jo hirveän paljon kirjoitettu puhtaasti heimosodasta on se, että ne tapahtumat liittyy niin suureen kontekstiin, että ne vilahtelee niin paljon, paljon isompienkin asioiden yhteydessä. Ja tässä esityksessä, minkä mä nyt pidän, niin mäkään en pureudu yksittäisten heimosotien tapahtumiin. Vilautan kyllä ne kohtuullisen nopeasti tuolta,
vaan enemmän puhun siitä aatteellisesta puolesta ja pyrin sitomaan ne heimosodat semmoiseen isompaan juttuun, että miksi niitä käytiin ja asiaa pitää katsoa aina kahdelta puolelta. Idästä, lännestä, mutta myös etelästä. Ne näyttäytyy silloin aika lailla erilaisilta tapahtumasarjoilta. No niin, tuossa mulla on sitaatti tuohon alkuun, joka kuvastaa hyvin niin kuin sitä, että suomalaista näkökulmaa, että mitä ne heimosodat oli, miksi niihin lähdettiin. Te olette lukutaitoisia henkilöitä, mutta siitä huolimatta mä luen ne tuolta aina läpi, koska mulla on aika paljon näitä aikalaiskuvauksia, joissa viritellään sitä tunnelmaa ja sitä, mitä asiasta haluttiin kertoa nimenomaan ihmisille, jotka elää sillä hetkellä. Eli suomalaisten isänmaata on merestä mereen koko se laaja alue, missä Suomen heimon mies ja nainen raataa, ja missä suomalaisen kirveen iskut ovat ensimmäisenä metsät pelloksi raivattu. Silloin ulottuvat isänmaamme rajat kaikkialle yli valtiollisten rajojemme, sillä siellä toisella puolella asuu kansaa, joka on enemmän kuin heimon kanssa. Hyvät on tähän termiin, heimotyö ja vapaus. Mä tiedän sen, että tälläkin hetkellä ihan tieteellisissä piireissä on keskustelua siitä, ja rohkeudet ottaa vähän kantaakin siihen asiaan, että onko heimosodat vapaussodan jatke vai ei. Joidenkin mielestä se ei ole. Se on itsenäinen tapahtumasarja, joka liittyy sitten enemmänkin siihen turvallisuuteen, oikeistolaiseen liikehdintään ja heimotyöhön, joka muuttuu myöhemmin heimopolitiikaksi. Mä sanon itse omana kannanottamani sen, että asia riippuu siitä, ja terminologiat yleensäkin riippuu tuolla aikakautena siitä, että mistä suunnasta asiaa katsotaan. Jos me katsotaan nyt nimenomaan suomalaista näkökulmasta sitä, että miksi Suomi lähti vuoden 18 sotaan, ja jos lähtökohtana on se, että lähdettiin vapauttamaan Suomen Venäjä ikeestä, itsenäistymään, niin poispäin siinä, niin silloin heimosodat on luonnollinen jatke. Miksi? Sen takia, että keskeisenä pyrkimyksenä oli nimenomaan sen turvallisuuden varmistaminen. Ei länttä vastaan ja Ruotsia vastaan, vaan se oli itää vastaan, kuten on se sitaatteessa, kun tulee kaikkialla näkyvää. Ja tämä oli itse asiassa iso kysymys, tuhannen talan kysymys, missä Suomi paini koko 20- ja 30-luvun ja oikeastaan sotien jälkeenkin siinä yksin, yhdessä vai kenen kanssa. Mistä me haetaan turvallisuus? Ja turvallisuutta ei haettu etelää vastaan eikä länttä vastaan, vaan se haettiin itää vastaan. Joo, meillä menee, niin kuin sanoin, niin tietyt jutut menee varmasti Jussin kanssa päällekkäin, mutta ei se haittaa. Mä menen jotkut vähän nopeammin, joitakin vähän syvennän omasta näkökulmasta, niin pikkasen enemmän. Koska mulla on enemmän aikaa käytettävissä. No niin, tuossa on toi varmasti kaikkien tuntema, ainakin jossakin vaiheessa olette tunnistaneet sanat ja niin poispäin, niin Jääkärimarssi. Alkuperäinen versio, katsokaa niitä sanoja. Viro. Aunus, Karjalan kaunis maa. Yksi suuri on Suomen valta. No siinä on jotakin, mikä sitten niin ei enää jatkossa ollut mukana. Ja niin kuin näette sen tuossa, niin sanat vähän muuttuu. Häme, Karjala, Vienan rannat ja maa. Yksi suuri on Suomen valta. Eli mikä sitä puuttuu? Tämä on retorinen kysymys. Sitä puuttuu Viro. Miksi Viro puuttuu? Tämä ei ole retorinen kysymys. Kuka oivaltaa sen, että minkä takia? Heimotyössä puhutaan Virosta, mutta heimopolitiikassa lukuun ottamatta sitä sinimusta siipeä ja pohjois-pohjoista osatotilaisesti seikkailuja, niin ei Viro juuri kajota. Mutta minkä takia se Virotettu poistuu? Nyt pitää suuntaa katseet etelään. Siellä oli yksi toinen semmoinen merkittävä suurvalta, jota katsoi kans näin, että se Viro muuta kuuluu meille. Se oli Saksa. Saksahan julisti jo vuonna 18, silloin kun siis Suomella ja Virolla on kaupaa, historialliset, kulttuuriset, etc. yhteydet ja kanssakäymiset. Ja lämpimät olikin, ja varsinkin etelä- ja pohjoispuolalaisten osakuntalaisten myötä. Aika jännä juttu sinällä, että miksi Viro nimenomaan, se oli kieli- ja heimopolitiikka.
Mutta se, että saksalaiset katsoivat vuonna 18 sen, että Baltian maat on saksalaisia herkkuja kulttuja. Suomi pitääkö näppinsä erossa siitä. Sama juttu toistui, jos maailmansodan aikana. Mä kirjoitin aikana artikkelin tuohon juutilaisen ja leskisen toimittaman Tietofinlandian saaneeseen kirjaan, jos oli jatkosana pikkujättiläinen. Mä otsikoin sen siinä pistävä oka Suomen ja Saksan välillä, yhtä viikolla. Se oli täsmälleen sama juttu. Suomalaiset halusivat, nämä kansalliset halusivat nimenomaan tukea Viroa ja virolaisuutta. Ja toivoivat sitä niin, että Saksa mainosmerkeissä palauttaa sen itsenäisyyden ja antaisi edes suvereniteetin ja niin poispäin. Mä käytän tämmöisiä termiä, että mä vähän oikaisen näitä asioita. Mutta ideana oli se näin, että Suomi tukee Viroa. Saksalaisten sanat oli silloin tylyt. Tämä asia ei tullut teille. Meillä on Ostland, joka tulee enemmän tai vähemmän olemaan osa Suomi-Saksaa. Tämä on se juttu ja syy siinä, että minkä takia se Viro-sana puuttuu tuolta. Ja sitten myöskin myöhemmässä vaiheessa, kun heimosotiin liittyy, kyllä Viron vapaussota, mutta siinä suomalaiset oli aika varovaisia siinä Viron kysymyksessä. Minkä takia sä et voi hyväksy sitä ajatusta, että Viro on itsenäinen valtakunta, että sen liittäminen Suursuomeen on vähän nolokin? Sen takia, että se riittäisi, että oli se riittäisi. Riittäisi, mutta mä olen puhunut oman Suursuomen näkökulmasta ja lopussa mä tuon myöskin ne Suursuomen käsitteet esiin, että mitä eri piirissä liittyy. Itse asiassa mä olen kyllä sun kanssa ihan täsmälleen samaa mieltä siitä niin, että itsenäisiä kyllä, mutta sitten se, että milloin se, mitä se itsenäisyys, niin siihen vaikuttaa se, että kuka siellä on naapurissa ja alajaako se naapurin niitä alueita. Eli se yhteistyö Suomen ja Viron kanssa on aika välttämätöntä ennen nyt ja tulevaisuudessa, että jos ei sitä ole, niin se on molemminpuolinen ikävä juttu. Sehän todettiin jo silloin talvisodan aattona se, että kun venäläiset otti tukikohtia Viron puolelta, että tämmöistä ei ole saanut tapahtua. Että se on Etelä-Suomen kannalta äärettömän hankala juttu ja niinhän se oli. Ja Viron suunnastaan muuten, kun esitettiin myöskin ne ajatukset kyllä siitä Pätsiltä siinä, kaksoistasavallan ajatukset, autonomia-ajatukset, ja mentiin jopa niin pitkälle, että yhteistä olisi ollut kaikki muu paitsi, että Suomesta presidentti ja puolustuksen johto. Niinkin pitkälle mentiin ajatuksessa, virolaisesta näkökulmasta. No, pari faktaa tuohon heimosottiin, mikä nyt löytyy mistä tahansa, mutta pohjustukseksi kautta Niinistön jatkoksi siinä niin, että yleisesti ottaen tarkoitetaan siis vapaaehtoisjoukkoja, suomalaisia vapaaehtoisjoukkoja, jotka kävi näitä aseellisia selkkauksia vuosina 1820, 1921, 1922 meidän lähialueella. Sana vapaaehtoisuus korostuu, niin kuin tuolla näkee myöhemminkin. Virallinen Suomi ei koskaan ollut virallisesti siinä mukana. Mutta tietysti voidaan kysyä, oliko vai ei, jos noin 9000 henkilöä lähtee sinne retkelle, Vahtolan termin mukaan, vuorokaisten sotaan. Toisaalta siellä on sitten tämän ajan terminologiaa käyttäen henkilöitä, jotka hakee hänen virkavapautta omasta työstä ja lähtee sinne mukaan sinne sotimaan sille. Aseellistakin apua saadaan Suomen valtion taholta ja niin poispäin. Eli kyllä Suomen valtio tavalla tai toisella siunasi ne sodan siihen. Mutta virallisesti sitä ei ollut kuitenkaan mukana eikä ollut sitä sotatilaa julistettu puoleen ja toisiin. No mikä se suomalaisten näkökulma sitten oli? Eli Suomen tavoitteena oli tämä Suomen sukuisten heimojen asuinalueiden irrottaminen sisällissotaan ajautuneesta Neuvostoliitosta. Kaksi näkökulmaa, kaksi tavoitetta. Tavoitteena oli joko niiden itsenäistäminen, myöhemmin autonomia, tai liittäminen yhdeksi suureksi Suomeksi. Niin mä sitten kohta myöhemmin näytän sen kartan. Niin kuin eräs emeritusprofessori yhdessä tilaisuudessa totesikin, että aika komennäköinen valtio se olisi ollut, jos se olisi sieltä pohjoiselta Jäämereltä ulottunut, niin aina tuonne Suomenlahdelle saakka. Näette sen kohta itsekin, mikä näköinen se olisi ollut. Tuossa on tuo käsite kansu- ja itsemääräämisoikeus. Tämä on tärkeä juttu tuohon aikaan. Lyhyesti sanottuna taustana oli Yhdysvaltain presidentin Woodrow Wilsonin ajatus kansu- ja itsemääräämisoikeudesta, jolloin kansat saa itse päättää siinä, mikä heidän tulevaisuutensa on, ja kenties liittyisikö ne vapaaehtoisesti johonkin toiseen valtioon. Kuulostaako tutulta?
niin tämä oli Wilsonin ajatus, mutta joku toinenkin ajatteli samalla tavalla toisella puolella yhdistyneen tapahtuu eroamisen kautta, sanoi Lenin. Suomalaiset ajatteli asiaa myös vähän samalla tavalla, että nämä lähialueet ja heimoalueet voisivat itsenäistyä, mutta siellä voitaisiin toteuttaa kansojen itsemääräämisoikeuden perusteella kansanäänestys. Ja se tapahtuisi vapaaehtoisesti sillä tavalla, että nämä alueet liittyisivät Suomeen. Tällaistakin ajatusta, niin kuin toivottiin esittää. No niin, sitten tuossa on tuo menehtyneet. Sodassa tapahtuu aina ikäviä asioita. Eli noin 9000 henkilöstä, niin sodissa kaatui kaiken kaikkiaan 660 suomalaista, noin arvioiden mukaisesti. Sodan taustatekijöistä. Aiemmin on tullut jo esiin se, että jos puhutaan nimenomaan aatehistoriasta näkökulmasta, siitä Suomen heimosta, suomalaisuustyöstä, kansallismielisyydestä, millä sitä sitten nimitetäänkään, niin keskeisenä ajatuksena on 1800-luvulta kummun ajatus karenialismista, heimoaatteesta, Suomen suvusta, Lönnrotin ajatukset, kirjoitukset, niin poispäin. Kaikki tämä liittyy siihen isoon kummuun. Mutta sitten, niin kuin tässä Vahtolan kirjassa tulee esiin, Vahtola on käyttänyt lähtenä paljon päiväkirjoita, kirjeitä ja niin poispäin, niin kyllä siellä on myöskin puhdasta seikkailuhalua. Että haluttiin, kun oltiin liian nuoria, no kyllähän toki vuoden 18 sodassa oli puoli ja toisen oli nuoria henkilöitä mukana. Mutta haluttiin lähteä sitten myöskin retkeille mukaan toiselle puolelle, niin kyllä niistä Vahtolan tutkimuksen mukaan tulee myöskin esiin tämä seikkailuhalu toiselle puolelle. Vahvana tekijänä on toki sitten tämä Suursuomi-aate. Ajatus siitä, että vienalaiset ja aamukselaiset on suomalaisia. Ja tähän liittyy sitten just tämä turvallisuuskysymys ja turvallisuuden varmistaminen, mitä on tänäänkin tullut esiin. Eli helpommin puolustettavat rajat. Turvallinen, niin sanottu kolmen kannaksen rajan linja, eli laatukka, syvä, ääninen vienanmeri. Se on niin se tavoite siinä, niin että tuo on meille, tuohon pysähdytään. Tosin erässä piirissä kyllä katsottiin, että no, sitten kun mennään tuosta eteenpäin, niin mikä on se seuraava luonnollinen raja? Se on Uralin pihtävä, niin se on se Uralin, niin sitten mennään siinä. Sitten se, mikä pitäisi huomata, mikä jää mun mielestä niin aika paljon sivuun niin sanotussa poliittisen historian tutkimuksessa. Tulee ehkä enemmän taloushistorian töissä sitten esiin. Että kyllähän aina ihmisten kiinnostaa rahakin. Ja mitä siellä Itä-Karjalassa on? Voidaan ehkä sanoa nyt, no oli tai on. No siellä suomalaisia metsäyhtiöitä kiinnosti tavattoman kovasti ne vihreä kulta, eli ne luonnonvarat, metsät, mitä siellä oli, niiden hyödyntäminen ja käyttöönotto. Eli tähän aatteeseen ja politiikkaan liittyy myöskin nämä taloudelliset kysymykset siinä. Ja muun muassa tähän Vienan retkeen osallistui sitten myöskin näitä metsäyhtiöiden edustajia, jotka kävi vähän tarkastelemassa siellä niin, että minkälaista se maasto nyt sitten käytännössä on, ne puuvarat ja niin poispäin. No sitten mennään taas tähän aatteellisen puoleen, eli venäläistämiskehitys, mikä siellä oli tapahtunut. Kaikki se suomalaista näkökulmasta, sorto ynnä muu vastaava, mitä oli Venäjästä taholta suoritettu alkuperäisväestöä, eli karjalaisia, inkeriläisiä, eksenteraa, kohtaan siinä, niin se oli se. Ja kaiken kruunaan sitten tämä vallankumous 17 ja sitä seurannut sekasortoinen tilanne. Mutta sitten taas se toisen osapuolen näkemys, eli kun se Murmannin rata oli rakennettu, niin se teki kyllä väistämättä myöskin Itä-Karjalasta, niin se tarvitsi tärkeä Venäjälle. Ja yksinkertainen syyhän oli paitsi Pietarin turvallisuus, niin myöskin se, että tämä oli ainoa väylä ulkomaan. No niin, eli tuossa te näette nyt sen karttatasolla sen, että missä kaikkialla käytiin ja missä vaiheessa siellä liikuttiin. Eli niin kuin näkee siinä niin, että mentiin ihan tuolta mahdollisimman pohjoisesta Puolan Niemimaalle, sieltä Vienaan alas Aumukselle, sitten oli nämä Inkeroretket ja sitten oli tuo Virro. Mutta nyt kun te katsotte sitä karttaa ja sanoisin, että asialla on aina kaksi puolta. Kun sitä katsotaan ja sitten siellä kerrotaan miettimään ja analysoimaan, että mistä tämä ristiriita tuli, syntyi,
miksi sitä sovittiin. Se on semmoista diplomaattista ratkaisua ei loppujen lopuksi syntynyt, jos mä kärjistän. Niin, nyt jos te katsotte asiaa, ei Suomen suunnasta, vaan idän suunnasta, mikä oli Inkerin paradoksi? Miksi ei itsenäistä Inkerin maata voinut syntyä, ei edes autonomista, eikä luvattua kulttuuriautonomia? Pietarin puolustus ja yhteys Itämerelle niin olisi poikkeus. Kyllä, ja nimenomaan justiinsa se, että niin kuin sanoit, että keskellä Inkerin maata käytännössä Pietari. Niin kuin edesmennyt professori Erkki Lehtinen totesi aikanaan meille silloin peruskurssin luennolla, että se Suomen historian pahin paradoksi ja tulevaisuuteen vaikuttava tekijä oli nimenomaan se Pietarin syntyminen ja Pietarin perustaminen. Ja kun katsotaan tosiaan sitä karttaa, niin suomalaisesta näkökulmasta okei, heimoalueita, heimotyötä, paljon yhteyksiä, rajan toiselle puolelle ja niin poispäin. Se on kiistämätön tosiasia. Mutta sitten kun katsotaan asiaa myöskin Pietarin näkökulmasta, niin onhan se aika hankala tilanne sovittaa yhteen sitten tämä ensin suomalaiskansallinen ja sitten oli tämä Donnerilla oli aktivistien näkökulma asiassa. Valkoinen aate. Se oli yksi sovittamaton ristiriita. Sitten kun tähän nyt liittyy vielä, kun haluan puhua tosiaan tätä isoa kehystä, niin koko tähän soppaan liittyy myöskin niin se, että mitä britit, Iso-Britannia ja Ranska ajatteli tästä asiasta. Ne ei suinkaan ajatelleet asioista pienten kansojen, pienten maiden, puhumattakaan mistään heimokansojen näkökulmasta, vaan suurvalta ajattelee aina suurvaltapoliittisia näkökulmia ja taas kerran tullaan myöskin siihen rahaan. Tsaarihan oli, en muista summia, Tuomo Kolmenon aikana kirjoittanut mitä aika hyvin esiin, niin tässä Venäjän vallankumouksessa Suomi ykkösessä ja kakkosessakin, niin tätä velkaa Ranska ja Iso-Britannia suuntaan. Venäjällä tapahtuu vallankumous, bolsovikit sanoutuu irti siitä. En mitään makseta, ei tämä asia tullut meille millään tavalla. No, mä vähän kärjistän ja vedän pensseliin suoraksi, mutta idea on nimenomaan siinä niin, että interventiopolitiikan lähtökohtana oli bolsevismien estäminen ja leviäminen länteen. Mutta siinä oli myöskin selkeä tavoite siinä niin, että hei, valkoiset kenraalit oli luvannut kunnioittaa tsaarin sopimuksia ja perinnettä ja maksaa velkansa. Yksi kysymys. Tuo Petsamon retkikunnat ja muut 1920 niin, ja toinen reissu kanssa sinne, niin onko ne nyt sitten työttömissä heimosotia vai onko ne jotakin muita sotia, kun ne on kuitenkin sitä... Kyllä ne luetaan heimosotia. Kun sä et sanonut sitä äsken ja sitten joo. Tuolla ei ole vuosilukua. Anteeksi. Sä et sanonut sitä ensimmäisessä kerralla sitä ja sitten tuolla ei näitä vuosilukuakaan olevan tuolla Petsamossa. Joo, se tulee myöhemmässä. Joo, kun se ei tullut esille, että Petsamo olisi niitä ja mä ajattelin, että onko se tosiaan näin. On. Joo. Siis kuuluu siihen. Niin kuuluu siihen, niin on, joo. Mutta tosiaan niin tämä brittien ja ranskalaisten näkökulmasta tämä ei oikein sopinut tämä kuvio nämä suomalaisten kanssa ajatukset siinä. Ja siellä katsottiin myöskin karsasti sitä, totta kai niin äsken tuli esiin ansiokkaissa esityksissä, että Suomen saksalaissuuntausta siinä. Ja siinä vaiheessa katsottiin nimenomaan sitä, että viitaten Baltian kysymykseen 20-22. Ongelmana, mä käytän nyt termiä liittoutuneet. Niin kuin briteille, ranskalaisille ja myöhemmin myöskin Yhdysvalloille, mutta erityisesti briteille ja ranskalaisille oli sana kansainliitto. Eli se, että noi reuna-alueet, nyt puhun Baltiasta, Viro, Latvia, Liettua, olisi saanut kansainvälisen itsenäisyyden tunnustamisen, eli de jure, olisi tarkoittanut sitä, niin kuin tarkoittikin sitä myöhemmin, että ne pääsee liittymään osaksi kansainliittoa. Kansainliiton, ja siinä on teoriassa se mahdollisuus, niin kuin Soikkaisen esityksessä mainittu Kurtsokin toteaa siinä, että ennemmin tai myöhemmin, kun Venäjä perustetaan uudelleen, se äiti Venäjä haluaa palata takaisin sinne luonnollisille rajoille, se oli silloin jo ajatuksena siinä. Ja se vaikuttaa ratkaisevasti Baltiamaiden tulevaan kohdalla. Ja tämän takia länsimaat oli hyvin penseesti suhtautuvat reunavaltioyhteistyöön ja sitten Baltiamaiden kansainvälisen aseman tunnustamiseen. Eli tämä esittämän aihe heimosodat kytkeytyy hyvin laajasti ottaen niin kansalliseen politiikkaan kuin ihan tähän kansainväliseen politiikkaan niin vuosien 18 ja koko maailmansotien välisenä aikana.
Niin, tuossa on nyt niitä tätä päivämääriä ja vuosilukuja vilahtelee. Se on niinkin vanhasta kirjasta otettu. Mä en muista mikä tuon kirjan nimi on, mutta käsittelin just näitä heimosotia. Arimun kirjoittama kirja vuodelta 85. Ja siinä on sitten sellainen pitkä erinomainen artikkeli tapahtumahistoriasta heimosodista ja laitettu sitten että päivämäärän tarkkuudella siinä, että milloin sodittiin, missä sodittiin ja niin kuin näkee, että siellä on Pohjois-Vienaa, Petsamoa, Viroa, Aukusta, Vienan metsäisessä tapahtuma, Inkeriä, Repolan koreita tapahtumia siinä. Todella paljon, paljon tapahtui siinä aikana. Nyt mä mihinkä saanko mulla oli aikaa? No, puoleen saa paljon aikaa, mutta tuota, monta minuuttia on ihan. Miten mä ykkään tämän, koska yli mä haluan ottaa tämän. Näistä retkistä mä en tosiaankaan rupea puhumaan sen enempää, koska niin kuin sanottua, näistä löytyy erinomaisia tutkimuksia. Ja joka haluaa ihan ottaa sitä Fyystit-kirjaa käteen, niin sen kun googlettaa, sieltä löytyy hyviä pieniä artikkeleita, täsmennyksiä, jotka pohjautuu näihin tutkimuksiin siellä. Siellä on faktat siinä, että missä liikuttiin, mihin aikaan, päästiin yli, sen jälkeen tulikin sitten se, mitä tuossakin viitataan, niin joukot juuttuu rajan tuntumaan, ei päästä eteenpäin, ja lopputuloksena on, että joudutaan pakenemaan takaisin Suomen puolelle. Viron vapaussodasta, siitä mä nyt totean vain nyt sen verran näin, että siitä on myöhemmin tullut aika paljon tutkimusta ja suomalaisten rooli ei Viron vapaussodassa ole ollut niin merkittävä kuin kenties on aikaisemmin alettu ymmärtää. Sillä oli enemmänkin tämmöinen henkinen merkitys, että suomalaiset tuli sinne ja tietyllä tavalla niin kuin varmistivat sen, että Viron vapaussota saavuttaa sen toivotun lopputuloksen. Tänne mä oon nyt hyppäinkin siihen. Eli mä jatkan pikkasen nyt sitten, jos sallittiin maksimissaan 10 minuuttia eteenpäin, niin tästä hiemosotien päätöksestä. Eli Tarton rauha on nyt se tietynlainen käärinkohta. Periaatteessa lopettaa sen, mutta ei käytännössä sitä. Mutta sen Tarton rauhan jälkeen, niin hiemosotien päätteeksi Suomeen pakenee sitten Toivon Yökortin tutkimusten mukaan noin 20 000 itäkarjalaista ja inkeriläistä. Ja heillä tulee olemaan aika suuri merkitys myös Inkerin tapahtumien ja Itä-Karjalan tapahtumien selvittämisessä suomalaisille 20-30-luvulla. Mä näytän pari otetta sitä tuolla sitten lopuksi. Henkisenä perintönä tähän hemosotiin liittyy tosiaan tämä akateemisen Karjalaisarjan perustaminen. Ja AKS-lähtökohtana oli yhtenä lähtökohtana oli nimenomaan niin tämä maanpuolustus ja heimohengen ylläpitäminen. Itä-Karjalaisten auttaminen ja Suur-Suomi vaatteen säilyttäminen. Siitä kohta pari esimerkkiä. Mutta sitten näistä heimosodista voidaan vielä todeta ja varsinkin Itä-Karjalan kysymyksestä, että sehän tuli vaikuttamaan aika tavalla sitten myöskin sotien välisenä aikana Suomen ja Neuvostoliitto. Nyt puhutaan Neuvostoliitosta eli välisiin suhteisiin. Eli se epäluottamus, epäluulo, mikä molemmin puolin vallitsi. Ja suomalaisten näkökulmasta nimenomaan se, että vaikka tehtiin hyökkäämättömyyssopimuksia ja niin poispäin, niin kyllähän sen kaikki tiesi sen, että tällä vuodella aikaa ja jotain tulee tapahtumaan, niin kuin Timokin tuossa viittasi näihin Mannerheimin ajatuksiin, kirjoituksiin ja niin poispäin siihen. Akateemisen Karjalaisseuran valo. Lippumme alla ja lipullemme minä vannon kaiken sen nimissä, mikä minulle on pyhä ja kallista, uhraavani työni ja elämäni isänmaalleni, sen kansallisen herättämisen Karjalan ja Inkerin suuren Suomen puolesta. Sillä niin totta kuin minä uskon yhteen suureen Jumalaan, niin minä uskon yhteen suureen Suomeen ja sen suureen tulevaisuuteen. Näitä ajatuksia, niin tässä on nyt se kartta, niin kuin te näette, että mikä se Suur-Suomi niin kuin kun pannaan kaikki nämä ajatukset ja aatteet yhteen, että mitä se olisi voinut olla siinä. Ja kohta mä tuun sitten vielä näyttää ne käsitteet, että mitä niillä sanoilla tarkoitettiin. Mutta tuolta se olisi näyttänyt. Olihan sitä levittäytymisajatuksia myöskin tuonne Ruotsin puolelle Ruijansuuntaan. Länsipohjaan. Ruija tietysti Norjan suuntaan, Länsipohjaan ja sitten Ruotsin suuntaan Tornion puolesta.
Tästä heinotyöstä, niin AKS-lehti Suomen Heino kirjoitti erittäin aktiivisesti 2030-luvulla. Ja tässä oli otteita ja kuvauksia siitä, että mitä on Suur-Suomi ja mitä Inkerissä ja Karjalassa tapahtuu. Ja tuona aikana ei välttämättä uskottu noihin teksteihin, kun siellä puhutaan just sitä, että puhuttiin väestönsiirroista, et cetera, kaikkea näitä. Myöhemmin se osoittautui sen, että tottahan se oli. No mistä Suomen Heino kerätti tietonsa? Hei, noin 20 000 pakolaista. Niistä osa vielä kävi rajan puolella ja piti yhteyttä myöskin sinne Itä-Karjalan puolelle sieltä. Ja sieltä virisi tietoutta tulemaan, että mitä siellä rajan takana oikein tapahtuu. Ja tätä asiaa muun muassa Akateeminen Karjala-seura pyrki sitten Suomen Heimossa niin tuomaan niin ihmisille esiin siinä, että kaikki ei ole sillä tavalla niin kuuluttu. Mä hyppään tuonne. Suur-Suomi, otetaan nyt tuo ajan voittamiseksi, niin on käsitteet tuohon mukaan. Elikkä minkälaisia käsityksiä oli siitä niin, että mikä se Suur-Suomen valtakunta on ja mitä siihen kuuluu? Elikkä Suur-Suomi on tuleva ja mennyt Itämerestä Uralille ulottuva valtakunta. Se olisi yksi kaikkein suurimmista ajatuksista. Sitten oli näitä pienempiä ajatuksia siellä. Ruijan käsittävä valtakunta. No, asia, mikä sopii ehkä tämän päivän teemaan ja on kohtuullisen maltillinen, Suomen, Itä-Karjalan, Inkerin käsittävä valtakunta. Suomi ja Itä-Karjala, luonnolliset rajat, sitä ei sen tarkemmin määritelty tuossa yhteydessä aikalaisten taholta, mikä se luonnollinen raja oli. Oli laitettu vaan vähän sille ilmaa, että luonnolliset rajat. Sitten tulee kyllä esiin myöskin näiden heimopolitiikan, ei heimotyö, vaan heimopolitiikan kannattajien keskuudessa, että voisi se olla Suomen ja Viron poliittinen liittokin. Pien kautta tynkä Suomen vastakohta. Tuleva Suur-Suomi, heimoaatteen luoma valtakunta. Pohjois-Euroopan kulttuurihegemonian omistava, sitä tavoitteleva valtakunta. Ja nyt tulee ne ajan käsitteet esiin, rotu- ja heimoyhteys. Yhteis-Suomi, veljeskansojen yhteenkuuluvuus. Eli siinä viitataan suomalaisen eteenpuolelle. Ja sitten tulee, puhuttiin tästä siveellisestä kulttuurista ja niin poispäin. Sisäisesti ja siveellisesti suuri kansa ja nykyiset rajat. Mihin tuolla siveellisyydellä viitattiin? No siinä oli mukana tietysti tämä rotuajattelu. Siinä oli se käsitys, mitä on idässä, minkälaisia venäläiset. Mutta oli siinä myöskin sitä kielipolitiikkaakin mukana, mikä siihen aikaan käytiin voimakasta taistelua se Helsingin yliopiston suomalaistamisessa, niin Suomen mielestä ja Ruotsin mielestä päivänä. Näitä käsitteitä on muun muassa toinen kerta vain omassa väitöskirjassaan, niin Suomen vai lähiheimolaisten auttaminen. Olen yrittänyt aikani ja sitten varmaan jatkatte siitä eteenpäin. Kiitos. Pyydän herrat professorit tänne valmiiksi paneelia varten. Me voidaan jatkaa siitä keskustelua samalla sitten kun tänne näin. Voimme sitten tämän kysymyksen siitäkin kuuluvalla äänellä vaan, että kuulee. Tai sitten... Sen verran kun tästä seurasi kun esitystä, niin saa jotenkin sen käsityksen, että suomalaiset oli erikoisen aggressiivista porukkaa. Tosiasia on kuitenkin varmaan niin, säkin myönnät, että Eurooppa oli täynnä näitä vähemmistökysymyksiä. Puola oli vaikka Puola hyökkäsi vai kuin pitkään Venäjän alue itsensä ja Unkariin, se oli samoja. Koko Eurooppa oli käynyt ensimmäisen maailmansodan jälkeen näitä heimoajatuksia, tai että suomalaiset ei suinkaan ollut yksin alueellista tämmöistä. Joo, ei. Niin. Ja toinen asia mulla koski sitä, että varmaan sitten kun se Murmanin rata rakennettiin, niin itse asiassa kun venäläiset sen rakensi Pietarista, niin siinä ratkesi koko homma. Se oli aika toivotonta, kun siellä oli enemmän ihmisiä kuin koko Suomessa kaupungissa. Ja siitä oli rata, ja siitä aina kun suomalaiset meni sinne, niin vaikka kuin käyti metsäsotaa tai muuta, niin sieltä tuli junallinen porukka aina niin paljon kuin tarvittiin. Eli se ratkesi se Murmanin radan myötä, että se menetettiin se Itä-Karjala. Joo, molemmissa asioissa olen täsmälleen samaa mieltä kuin professori Soitti. Ja haluan vielä tuoda sen vielä esiin siinä juuri näin, että Eurooppa oli täynnä tämmöisiä aatteellisia poliittisia kriisipesäkkeitä.
Nyt en malta vielä toteamatta siinä niin, että tämä oli itse asiassa se Suomen ulkopolitiikan yksi perusongelma 20-luvun alkupuoliskolla se, että tämä reunavaltioyhteistyö osittain hajosi nimenomaan siihen erimielisyyteen näiden maiden kesken. Ja niin kuin Timo tuossa viittasi näin, niin paitsi Puola, että se sinne Venäjän suuntaan katsoi, niin sehän katteli myöskin Liettuan suuntaan. Ja se ongelma oli siinä niin, että miksi reunavaltioyhteistyö tai puhutaan politiikasta, ei voinut toteutua, oli se, että puolalaiset halusi filmaa ja osaa Liettuasta. Ja mitäs venäläinen osapuoli ajatteli asiasta? Silloin ulkoministeri Cicerin kirjoitti silloin ihan julkisesti lehteen, että reunavaltion politiikka on hämähäkin verkko. Ne repii sen keskenään palaseksi, eli ei tässä ole mitään ongelmaa. Luetaan sitten vain käymään neuvotteluina yhden maan kesken kerrallaan, että yhteistyö näiden maiden välillä on käytännössä vielä mahdollista. Eli ihan samaa mieltä on kuin soittajan asiassa. Kiitoksia. Ja tämmöisenä, voisiko sanoa hyvinkin epäkiitollisena tehtävänä, yritän niputtaa nämä kaikki kolme kahteen lauseeseen tai kolmeen lauseeseen. Ja mieleeni tuli tällainen asia, eli todellakin asiat saavat hyvin eri merkityksiä, tosiaankin riippuen siitä niin, että mistä vinkkelistä niitä tarkastelee. Ja todellakin yksi asia, erittäin hyvä huomio taisi olla professori Soikkasella, oli se, että Stalin tiesi Mannerheimin luovuttaneen tukikohdan englantilaisille. Ja tämän taas voisin nähdä ehkä niin, että voisiko se ollut eräänlainen ennakkotapaus sille, että talvisodassa suomalaisten keinovalikoima liittyy tämä mahdollinen tuki länsiliittoutumatta. Tai ehkä kenties sekin, että varmaan teräsmies muisti myös sen, että Mannerheim ei hyökännyt Pietariin 18 tai 19, mutta tämä on tätä historian pohdiskelua. Ja nyt niitä kysymyksiä, sieltä tuli ensimmäinen. Mutta puheenjohtaja, kiitoksia. Mä katson tuota karttaa tuossa ja nyt kun ajatellaan, että me saatiin Tarton rauhassa Petsamo, joka vaihdettiin Repolaan ja Porajärveen. Tarkistan vielä, kuuluuko? Kyllä. Joo, vaihdettiin Repolaan ja Porajärveen. Ja kun tämä Suur-Suomea luotiin, tätä heimoa tätä luotiin, niin noissa kartoissa ei näkynyt, sillä oli tuo Torniojoki länsipuolella olevat alueet, ne oli siellä. Mutta miksi, kun tuo Suomelle ei ollut pääsyä merelle, ja sitten kuitenkin meillä oli veenit siellä, oli täysin suomalaisia pykejää myöten, niin mikä oli se Norjan vastustus, koska Norjahan oli jo hätkähti silloin, kun Petsamo sai Suomi, että ne olisi vilmiin Venäjän kanssa yhteistyössä kuin Suomi. Että miksi sitä ei haviteltu sitä jäämertä, joka meillä olisi erittäin tärkeää? Tietä Ruijan, siis sanotaan, että Petsamo sai tänne Rense Jaakobselvistä tänne ihan vaikka pykejää asti. Mä vastaan vähän kauempaa. Joo, sopii. Mitä ei yleensä tiedetä, että kun Aleksanteri ensimmäinen tuli Turkuun ja sitten Bernadotte tuli kanssa ja siellä neuvoteltiin tästä alueesta, mikä siirretään Venäjälle, niin Bernadotte ehdotti, että jos että vaihdettaisiin sitä aluetta siltä tavalla, että jos he saa Ahvenanmaan, ruotsisen Ahvenanmaan, niin sitten se osa Suomea, joka Venäjälle siirtyi, niin saa koko sen pohjoiseen. Kaikki olisi meidän. Eli Ahvenanmaa on maksanut meille sen, että me ei omista koko jääkärin rannikkoa. Siinä olisi öljy ja kaikki vaikka kuin perhänä. Nyt tuli selväksi. Vaikuttaa nykypäivään. Olkaa hyvä. Heikki, isoisäni, Uudenmaan rapuuna, Niilo Rinne osallistui aluksi ja Karjalan retkikuntia Virovapaussotaan Hans Kalvin joukossa. Hän kertoi useasti, että monissa kylissä ei todellakaan hyvinkään ystävällisesti suhtauduttu näihin Venäjän ikeistä vapauttaviin joukko-osastoihin. Sieltä oli tavallisista kylistä siirtynyt tavallisia miehiä vihollisia puolelle. Heitä jopa ilmiannettiin, heidän kalustoliikkeitään selvitettiin viholliselle. Joutuivat useasti jopa saaroksiin sen takia. Ja mistä voisi saada enemmän dokumenttia kuin mitä YouTubesta tai aikakirjoista löytyy? Sotapäiväkirjoja. Onko mahdollista saada? Olisi mielenkiintoista näin pojanpoikana tutkia ihan lähellä. Sitten vielä toinen poikkeuksellinen kysymys tähän foorumiin. Olen usein muuallakin esittänyt. Käsi pystyy, kuinka monen täällä olevan isoisä tai jopa isä, jos on sen ikäisiä, on osallistunut heimosotiin ja Viron vapaussotiin.
mun isä on. Katoppas, käsiä heikki, nousee. Hieno juttu. Ei muuta. Joo. Eli nyt ennenkin tuohon, jos näen, että se vastaanotto, siellä ei ollut sellaista paljon ajateltu, niin se on juuri noin, niin kuin sä sanoit sen siitä. Se tuli tietyllä tavalla, mä mainostan nyt sitten joku Vahtolan kirjan, se kannattaa ehdottomasti lukea se Nuorukaisten sota, koska siinä vastataan näihin kysymyksiin, siinä niiden ihmisten omien, no niitä on sota-arkistosta saatuja, mutta myös yksityisten henkilöiden kirjeitä ja kirjekokoelmia on saatu siinä. Ja siinä tulee erittäin hyvin just tuo esiin se, että vastaanotto ei ollut sellainen kuin oli luultu ja kuviteltu. Ja juuri tätä näin, että kun sinne mentiin, niin vanhemmat ja nuoremmat miehet oli poissa, mutta sitten ne olikin, tulikin vastaan sitten vastapuolella ja niin poispäin siis. Eli, no miten sitä voi selittää, niin tämä nyt on vaan musta tuntuu. Että mä en pysty viittaamaan suoraan niin kuin mihinkään tutkimukseen, mutta se, että se alue on kautta Suomen historian aina varhaisesta historiasta lähtien, kun Kustaa Vaasa aikanaan sanoi, että kun rajalinja luotiin, niin menkää vaan uudisasukkaat savolaiset sieltä yli. Niin Karjalahan on aina ollut se taistelukenttä idän ja lännen välissä. Ja tietty tämmöinen mentaliteetit, jotka muuttuu äärettömän hitaasti, vaatii vuosisatoja siinä, erilaiset mielikuvat ihmisistä ja asenteista. Ja kun ottaa vielä huomioon, että vuosi 18 on tässä tapauksessa niin äärettömän lähellä ja punaisena painutkin sinne puolelle, niin on tietyllä tavalla myöskin ymmärrettävää näin, että se semmoinen henkinen konflikti ja kohtaaminen tapahtuu sitten uudestaan sitten siinä 18-20 tilanteessa siinä. Mutta tosiaan mä mainostasin sulle näin, että ehkä ei tarvi ensimmäisenä mennä niin sinne arkistoon, varmasti sieltäkin löytyy tietoutta, mutta joukon kirjasta kyllä löytyy lisää. Ja sitten se, mikä on tutkimuksen ulkopuolella, mitä mun mielestä kukaan ei ole hyödyntänyt, niin pitäisi ehkä itsekin nyt käydä sille, kun tekee sitä Tartun rauhaa, niin Petroskoin, mikähän se nykyiseltä nimeltään on? Se oli ennen valtion arkisto. En tiedä nykyistä nimeä, mutta siellä on kokoelma, joka käsittelee myöskin näitä heimosotia, joka on sitten niin kuin, lähinnä niin kuin karjalaisten, itäkarjalaisten keräämä aineisto. Joo, nyt ilmestyy aivan uusi, jonka nimi on Viena 1918. Tunnetteko? Se on ihan uusi. Minä en muista nyt sen tekijää. Se on, muistaakseni, sikäläinen, siis rajan sillä puolella oleva, tai ainakin sieltä tuttu. Ja siinä on hyvin seikkaperäisesti näistä hevosodista, tosin vain Vienan osalta, ei siis muiden. Ja se antaa hyvin karun kuvan siitä, miten näihin heimosotureihin Suomen puolelta tulleisiin suhtauduttiin. Joo, Kari, mä korjaan nyt, kun sä sanoit mulle tästä, että mitä se käsittelee, niin en ole lukenut, mutta on kuullut siitä. Ja siinä on itse asiassa käytetty just sitä arkista materiaalia. Hyväksi apuna, mitä suomalaiset tutkijat, jotka tutkivat silloin 70-80-luvulla ja osin 90-luvulla näitä asioita, niin ei käyttäkään. Joo. Kiitoksia, ja sieltä on kysyjä jo valmiina. Joo, Jyrki Uutala Helsingistä. Ettei nyt ihan vähätellä sitä tärkeyttä, mitä heimosoturit yrittivät saavuttaa, niin panelistit varmaan valaisevat, kuinka törkeätä käytöstä bolshevikeilla oli paikallisväestöä kohtaan. Sinnehän perustettiin Gulagin ensimmäiset leirit, ei mitenkään hyvillä olosuhteilla varustetut, vaan todelliset hävittämisreilit tai tuhoamisleirit. Ja se 20 000 henkeä, jotka sieltä sitten pakenivat Suomeen Tarton rauhan takia, niin ne turhaan sieltä tulleet. Että se, että jos asukkaat ovat olleet tietämättömiä, niin se ei poista näitä oikeita motiiveja. Joo, yksinkertaisesti voi tähän vastata näin, että juuri näin. Tämä oli yksi asia, mikä oli selvää, että se tiedettiin. Ja sitten jos mä vielä viittaan noin jatkoin, mitä mä en ehtinyt näyttämään, niin näitä asioita tuotiin sitten myöskin tässä Suomen heimossa esiin. Että jos me tutkitaan nimenomaan Suomen heimon kirjoituksia, niin se oli alkuun ei niinkään heimopolitiikkaa, vaan se oli heimotyötä, jossa tuotiin näitä historiallisia ja lähiaikojen tapahtumia esiin, että mitä siellä Suomen suvun alueella on tapahtunut siinä. Ja minkä takia meidän pitäisi pyrkiä 20-30-luvulla, ehkä on väärin sanonut Suur-Suomi hengessä, mutta siinä ideassa lainausmerkeissä, niin avustamaan ja auttamaan ja vaikuttamaan positiivisesti sinne itärajan takana olevien ihmisten asemaan, johon liittyy muun muassa nämä keskustelut Inkerin kohtalosta, kulttuuriautonomiasta ja niin poispäin. Juuri näin.
Hyvä. Onko asiantuntijoilla vielä tähän liittyen? Eipä tässä muuta kuin, että ei se aina ollut ihan kaunista myöskään se, miten nämä suomalaiset vapaussotulit, nämä heimosotulit suhtautuivat paikalliseen väestöön. Että muistetaan, että on toinenkin puoli. Se, että heitä vastustettiin niinkin yleisesti kuin tehtiin, niin johtui kyllä myös osittain siitä heidän omasta käytöksestä. Selvä, kiitos. Ja jo kysyjä on jo valmiina siellä. Joo, Timo Mäki Turusta. Mä oikeastaan vaan kysyisin nyt tuota mahdollistusta, kun muistelisin, että 1864 Petsamo luvattiin Suomelle siinä yhteydessä, kun Venäjä sai Siestarjoesta osaan siellä tökkitehtaan. Tsaari silloin lupasi sen, mutta Suomen oli silloin autonominen alue. Tämä lupaus toteutettiin sitten Tarton rauhassa. Kun tässä mainittiin, että olisi vaihdettu Repola ja Porajärveen, se kysymys oli kai hiukan tästä poikkeavaa. Siinähän oli tiettyjä järjestelyjä, jotka ei sitten toteutunut sen rauhassa sovitun mukaisesti Repola ja Porajärven osalta. Kiitos. Selvä. Mä olen Timo Siukusaari. Olisin professori Honkaselta kysynyt siitä tästä valtionmuototaistelussa, niin miksei nämä sen kuningaskunnan puolustajat käyttäneet hyväkseen tätä pohjoismaista yhteistyötä, siis nämä naapurissa olevat kolme kuningaskuntaa, jo pienakaan tullut siinä esitykset oli. Oikeastaan hämmästyttävän vähän. Se johtui varmasti siitä, että itsenäistyneen Suomen ja Ruotsin suhteet olivat Ahvenanmaan kysymyksen vuoksi niin kertakaikkiaan poikki. Mutta kyllä voisi kuvitella, että olisi viitattu juuri lähimmän naapurin valtimuotoon. Mutta enemmän viitattiin vain tuolta Saksaan. Mä ottaisin vielä sen, kun mainitsit kolme. Ranska, Sveitsi ja Venäjä. Niin, jos Sveitsi jätetään pois, niin tasavaltojen maine kyseisen ajankohtana oli tosi huono. Ranska oli sekamelska ja miettikään nyt Venäjä. Jos katsoo sitä Euroopan karttaa, niin ne oli kaikki sellaisia surkimuksia vähän tasavaltoja. Ja niin kuningaskunnissa oli sitä jonkunnäköinen järjestys. Kiitoksia. Meillä on mikrofonia tuonne laitettu valmiiksi. Ole hyvä. Joo, Tapanikosti. Kysyisin tuosta Murman legioonasta. Englantilaiset meni silloin vuonna 18 Murmania ja perusti sinne tämmöisen joukkoiselta, joka värvättiin muun muassa suomalaisia punaisia. Mikä heidän roolinsa oli näissä? Vai oliko se mitään roolia näissä? Ei, se olisi. Yleensäkin mikä heidän tavoitteensa? Mitä englantilaiset hakivat? Virittää muistia todella hyvin. Niin se on niin äärimmäisen mutkikas asia, että se on hyvin vaikea. Siis kyllähän siinä merkitystä oli, niin kuin tuossa viitataan siinä, että suomalaiset kohtasivat näitä retkilläänsä näitä Murmanin legioonan kavereita siinä entisiä punaisia. Ei sitä ole missään nimessä vähätellä. Mutta sitten jos mä muistan nyt oikein ja sitten muut sitten korjatko tai täsmentäkööt näin, niin kyllä tähän sitten liittyy, kun sä viittasit tuossa tuon Iso-Britanniaan just nämä suurvaltapoliittiset tavoitteet sun muut siinä niin, että Suomi oli vielä vuonna 18 niin aika voimakkaasti sen Saksan leirissä mukaan. Että haluttiin sitten niin irrottaa sieltä pois ja tilannehan muuttuu sitten sen jälkeen, kun ensimmäinen maailmansota tulee päätökseen ja Suomessakin tämä saksalaissuuntaus muuttuu poliittisesti Rudolf Holstin myötä niin englantilaissuuntaukseksi, jota sitten Stolperin kannattaa sitten. Mä en nyt tähän hätään muista sen tarkemmin sitä, että mikä se Murmanin legioonan merkitys oli. Siis Venäjä oli täynnä tämmöisiä porukkoja. Se oli tsekkien tämmöinen vapaaehtoinen, se oli englantilaisia, se oli erilaisia sotajoukkoja pitkin Venäjä. Se sisällissotahan kesti aina vuoteen 20 saakka.
Joo, ja tästä on kyllä ihan oma kirjansa, seikkaperäinen kirja, tämä Murmanin legioona. Kuka sen kirjoitti? Sama vika. Nimimuisti. Onko kenelläkään muistikuva? Tämä ei ole helppoa. Joo, se on ylimalkaan niin äärimmäisen mutkikas porukka. Se oli siis niin kuin englantilaisten varustama ja komentama, mutta kun englantilaiset olivat valkoisen Venäjän puolella ja sitten taas siihen aikaan Saksa, jonka liittolainen tai vasalli valkoinen Suomi oli taas niin kuin paremminkin bolshevikkien kaveri, niin nämä Suomen budjetit melkein joutui välillä taistelemaan bolshevikkien joukkoja vastaan. Siis ihan uskomattoman kirjava kertomus. Eikö se Oskari Tokoi mennyt sitä? Meni. Kyllä, Tokoi meni Tokoilla. Oli Everstin arvo Englannin armeijassa. Kyllä, olen just sanomassa samaa, että hän oli Everstin luutnantti. Ja hän ei sitten päässyt takaisin Suomeen, vaan päätyi lopulta sitten Amerikkaan. Tuli kyllä vieraan. Joo. Jatketaan lopussa vai juoksemme. Tähän ei päästetty tänne aikaisemmin. Niin, tässä on herralla kanta vääni, jos esitätte kysymyksen samaan kuin minä käyn hakemassa mikrofonin. Mielenkiintoista, kerroit, että on tulossa Tarton rauhasta nyt tutkimus, eikö niin? Joo. Ja se antaa varmaan uutta tietoa, niin kuin tähän hänelle kommentoisi sitä Tarton rauhaa ja Petsamon asiaa, että minulla on semmoinen käsitys, että autonomisen Suomelle luvattiin se Petsamo, mutta Venäjä ei sitä kuitenkaan antanut sitten. Sitten kun tuli Tarton rauha, niin Porajärvi ja Repola oli jo äänestäneet, että he liittyy Suomeen. Ja siinä rauhan neuvotteluissa me jouduttiin antamaan Repola ja Porajärvi, koska ne ei ole koskaan nähnyt, että Venäjä antaa meille mitään ilmaiseksi. Ja ne sitten menee Popsiveen, oli nimismiehenä siellä Repolassa tai Porajärvellä. Tämä on Paavo Susitapalle veli, eli Popsiveen on Paavo Susitapalle veli. Ja sitten veti lipun alas, ampui itsensä siellä. Eli se annettiin siinä neuvottelussa, ja en mä luule, että me olisi saatu sitä, jos ei myös annettu niitä Repola ja Porajärveä. Onko teillä historioitsijana sitä ihan oikeaa tietoa? Kyllä se näin vähän oli. Ja, mutta tämä Susitapalen veli oli luvannut, että niin kauan kuin hän on siellä komentajana, niin Suomen lippu jauho. Ja sitten kun hän veti salas, niin hän ampui päähänsä. Joo. Ja AKS otti sen luodin sieltä ja neulosi sitten niin kuin AKS lippu. Se on vielä muuten olemassa. On, mutta se ei niin kuin liittynyt tavallaan se vain yksityiskohta tässä aivan tapahtumassa. Että se suuri kuva kuitenkin on se, että miten se Repola ja Porajärvi jätettiin sinne ja Petsamo saatiin. Niin siinä on tietysti se ero, että Petsamosta oli olemassa siis tietynlainen sopimus Venäjän kanssa, kun taas Repola ja Porajärvi olivat Venäjällä. Että siinä oli vain tämä niiden paikallisten tahto. Sen verran voisi sanoa tuossa tutkimuksessa, että meillä on aina yleensä ollut sellainen kuva, että toi Stolberg ei tehnyt ulkopolitiikkaa. Mutta kyllä Stolberg silloin oli just tullut tätä rauhanneuvottelua varten semmoinen kone, mä en osaa näitä koneita, mutta jolla siinä niin kuin pystyttiin pitämään yhteyttä Helsingin ihan, ja siinä oli kummassakin päässä oli suomalainen kaveri ulkoministeriöstä, ja tiedettiin tarkkaan, että Stolberg oli ihan päivittäin seurasi sitä tuntitolkulla, mitä siellä puhuttiin, se kuin vaikka niin kuin tekstinä. Kyllä Stolberg oli sisällä tässä rauhanneuvottelussa. Selvä, tuossa sitten kysymys. Tämähän on paneeli, niin tässä voidaan keskustella. Ei tarvitse välttämättä aina niin kysyä, mutta kommentteja tietysti toivotaan. Saanko sen kartan vähän aikaisemmin? Tästä vielä tästä Repolasta ja Porajärvestä, niin Väinö Tannerhan muistanut missään tunnustaa, että hän vuoti nämä Suomen minimitavoitteet venäläisille, jolloin me oltaisiin kyllä saatu nämä Repola ja Porajärvi, koska Venäjä oli hävinnyt juuri Puolalle 6-0, niin kamppailun Puolan itsenäisyydestä, ja me oltaisiin oltu kyllä vahvassa asemassa. Mutta se siitä. Se, mitä halusin kommentoida, niin oli tämä Saksan vaikutus Suomeen, ja puhutaan, että Suomen vasalli, tai Saksan vasalli olisi Suomi ollut, niin ei se nyt ihan niin mennyt. Että ensinnäkin saksalaiset oli aika haluttomia auttamaan meitä alun perin, jos ei suomalaiset itse olisi ollut alun perin aktiivisia jääkäriliikkeen kautta ja niin edespäin, niin ei tämmöinen syrjäinen maa täällä Baltian ulkopuolella, niin ei se sopimus Saksan suunnitelmiin. Ja muun muassa siinä vaiheessa, kun Venäjä ja Saksa solmivat aselevon ja aloitettiin Brest-Litovskin neuvottelut, niin
Saksan ulkoministeriössä oltiin sitä mieltä, että tuosta Viron Suomenlahden saarista, Itämeren saarista Mustalle merelle oleva linja, niin olisi hyvin riittänyt itärajaksi. Eli kuurimaa olisi jäänyt Saksalle ja loput Venäjälle. Ja meidän vapaussodan alussa osoittamamme menestys niin pohjusti se tie sille, että tänne voitiin lähettää saksalaisia apujoukkoja. Ja niitähän oli aika vähän. Siinä voitonparaatissa 16.5. niin oli saman verran joukkoja kuin tai saksalaisia oli Suomessa, eli yhdet paraatijoukot olivat kooltaan samat kuin Saksan koko Itämeren divisioon. Niin Jyrki, kohta sitten. Joo, totta kai. Mutta näin vaan, että emme olleet vasallia. Sitten mehän halusimme enemmän Saksalta koko ajan. Siis Wienhut halusi enemmän Saksalta kuin mitä Saksa suostui myöntämään. Eli Hohenzollernin prinssiä ei tänne lähetetty, ei suin surmin, koska Saksa ei halunnut sitoa käsiään Suomen puolustukseen. Tänne kyllä annettiin tämmöinen vähempiarvoinen Hessenin prinssi, koska sitten voitiin hänet uhrata, jos Venäjä aggressiollaan niin väärään aikaan vallottaa Suomen, ei tarvitse puolustaa Suomea. Eli kyllä tämä nyt menee toisinpäin, että Saksa vastentahtoisesti auttoi meitä, koska voimat olisi tarvittu kyllä ihan muualla. Tähän tuli nyt kommentti, mutta muistatko vielä mitä? Muistan hyvin, koska tuo kaikki mitä sä puhuit tuossa, niin noista faktoja ja asioita, niin on mun mielestä ihan ok ja paikkansa pitää. Mutta sitten nyt olen varma, että kumpi käyttää sitä vasalli-termiä, vai olenko minä itse. Joo. Minä olen ainakin käytyksi. Niin, mä kyllä puolustaisin sitä termiä siinä mielessä, että nyt en tiedä ihan mitä Karista tarkoitti tasan tarkasti. Mutta vähemmän tunnettuahan meillä on historiankirjoituksessa niin sanottu punainen valtiosopimus ja sitten niin valkoinen valtiosopimus. Mä oon nähnyt, ja saattaa olla muuten tikulla tuolla jossain, itsenäistymisen vuodet kirjasarjassa, jossa oli toi Ohtomaaninen ja sitten Jukka-Pekka Pietiäinen ja ketään muita oli pääkirjoittajia. Mutta siinä jompikumpi herroista kirjoitti silloin niin sekä punaisen valtiosopimuksen sisällön, mitä teki punaiset Neuvosto-Venäjän kanssa, että sitten myöskin sen, että mitä teki valkoiset Saksan kanssa. Ja siinä muistaakseni käytettiin sitä termiä vasallius siinä, sillä hetkellä siihen. Sviinduhun. Joo. Hyvä korjaus, se todennäköisesti oli juuri sillä, että on sanonut. Joo. Se tulee varmaan tulee siihen. Joo, tästä Saksan ja Suomen keskinäisestä aloitteekkuudesta, niin siis se on aivan selvä asia, että Saksa kutsui itsensä Suomeen omista syistään. Valkoinen Suomi, Mannerheimia lukuun ottamatta, oli tyytyväinen, että näin tapahtui, koska se vähintään johti tätä sisällissodan, vapaussodan päättymistä. Mutta ehdottomasti oli siis näin, että ei Saksa tullut tänne vastahakoisesti, vaan siksi, että se halusi saada Pietarin pihteihin myöskin tätä suomalainen puolelta. Ei tässä ole mitään epäilystä, eikä tämä oikeastaan edes myöskään semmoinen ideologinen kysymys. Tässä vaan halusin sitä, että siinä vaiheessa se oli näin. Ja Saksalla oli motiivi tulla estämään meitä valloittamasta Pietaria. Saman tien, kun Kannaksella edettiin, niin me oltaisiin edetty Pietarin saakka. Saksa suojeli tietysti Leninä, koska se oli liittolaisuus. Mutta se alkuvaihe, ihan siitä kun lääkäriliike alkoi, niin silloinhan me väkisin tungimme sinne ja selitimme, että tännekin kannattaa satsata. Joo, ihan. Tämä on tietysti ihan se. Siihen saattaa kutsumme ja saksalaiset ei tule. Sitten he vihdoin tulivat, kun näkivät, että missä on heille edullista. Ja professori Soikkasella on varmaan vielä. Niin, tuossa kartasta vaan sanoisin, jos kaikki aloit mitä värjätty, niin se on se pieni piste, eli se tietä, niin siellä on saman verran asuu porukka kuin koko muu värjätty alueella. Jos ei enemmän. Se, niin kuin, en ymmärrä miten se voisi ajatella, että se olisi, niin kuin, olisiko se sitten upotettu Suomen tai mitä, ja ne ei ollut siis meidän rotuisia, jos nyt tätä sanaa käytetään. Alkiollahan oli sellainen idea, että siitä tehtäisiin tällainen kansainvälinen kauppa. Vähän siinä kuin Danzigista sitten myöhemmin, mutta se nyt oli tietysti ihan mahdollista. Osa aktivisteja oli se, että se koitetaan Suomessa kautta.
Ne perustelee, että se on vanhaa suomalaista aluetta. Se asuukin suomalaisista alueista. No niin, sitten vielä, onko kommentteja kysytty, onko herralla kantaväärin vai juokseeko mikrofonin kanssa? Kyllä äidien mukaan on liikakin kova ääni. No, hyvä juttu. Mä olin Koivuston Heikki, Seinäjoelta, juureni Untorovan Mettäkylässä, mä oon nykyistä Seinäjokia. Mun isäni oli 01 syntynyt ja osallistui vapaussodassa Ristaron valtaukseen ja lähti sitten pohjanpoikien mukana Viroon. Ja sieltä kylästä kaksi muuta. Ja hänen kantakortissaan lukee, että osallistunut Viron vapaussotahan tammi-toukokuun 19. Mutta kun hän menehtyi 57-vuotiaana, oli justiin täyttänyt 17, niin en sanaakaan kysynyt. Niin kysymykseni on sellainen, että kun me tiedetään, että jääkäriliikkeihin oli täällä ja varmasti koko valtakunnassa jääkärin värväriä, niin miten siihen aikaan, kun ei ollut kännyköitä eikä Googlea ja muuta, siis Mettäkyliin, miten sieltä värvättiin ne lähtijät, esimerkiksi se Pohjan poikien ja yleensä Viron vapaussotahan ja Heimosotien? Joo, mä vastaan tuohon kysymykseen, kun olen teistä tutkinut. Eli nyt mä viittaan näihin osakuntiin. Osakunnat olivat keskeisessä roolissa ja otetaan nyt vaikka just tämän paikkakunnan niin mukaisesti niin eteläpohjalainen osakunta ja aiemmin tietysti yhteinen pohjalainen, mutta samalla tavalla niin kaikki osakunnat, niin ylioppilaat, niin tekivät niin sanottuja lainausmerkeissä kesäkiertueita, etc. ja palasivat silloin niin Helsingistä kotimaakuntiinsa siinä ja levittivät sitä ajatusta sanomaan, mikä se silloin aina kulloinkin oli. Se saattoi olla ihan valtakunnan politiikka ja eduskuntavaaleihinkin liittyvä, että mitä pitäisi äänestää, niin kansan keskuuteen siinä. Eli se tulee sitä kautta näin, että vaikka nyt sitten niin Etelä-Pohjanmaan alueella näin, että siellä oltiin Helsingissä pidetty kokouksia siinä ja osakunnassa oli päätetty tiettyjä juttuja ja sitten ylioppilat lähtee sitten lähetystön muodossa kiertelemään sitten ympäri kotimaakuntaa torpasta torppaan kertomaan asioista siinä. Se oli se kanava, mitä kautta niin asiat eteni ja mitä kautta myöskin ne värväykset tapahtui ja niin poispäin. Olihan Viron värväys toimintaa. Mä vaan ajattelin, että miten se tieto kulunki, kun ei silloin ollut kuin Vaasan lehti. Ja mä luulen, että Kuntamäenkylän ei ollut yhtäkään ylioppilasta silloin, että se tulee, osakunnasta se ei tulee, se tulee suusta suuhun. Niin se varmasti oli. Tämä on erittäin hyvä kysymys, jos täällä on nuorempia. Ylioppilalla sitä niin, että ylioppilassa, niin kuin sä sanoit, näin, että se oli tosi iso herra siihen aikaan ja harvinaisuus siinä. Sitä kunnioitettiin sitä ylioppilasta siinä. Ja se, jos mä nyt käytän tämmöistä termiä, niin se oli eräänlainen agitaattori, joka levitti sitä sanomaan eteenpäin siinä. Ja semmoisenkin tapauksessa, tämä menee vähän ohi sun kysymyksen, mutta ei malta olla kertomatta, niin se liittyy siihen poliittiseen kamppailuun, mikä oli silloin oikeiston ja keskustan välillä tuolla Pohjois-Pohjanmaalla siellä. Et siellä kun muutama ylioppilas meni puhumaan, niin Lapuan liikkeen puolesta vai IKL:n puolesta ja niin poispäin, niin lähdöt tuli sitä talosta, kun meni väärään taloon. Ja jääkärivärväyksessä oli eri puolilla, eri pitäjissä, eri kylissä oli näitä luotettuja miehiä, opettajia hyvin usein, joissakin tapauksissa jopa poliiseja. Ja nämä sitten hoitivat sitä värväystä. Oli samoin semmoisia liikkeviä, liikkuvia värväjiä, että se oli organisoitu sillä tavalla. Niin aikaa ennen WhatsAppia, niin haluatko siihen lisätä vielä, jos oli joku? En suoranaisesti, vaan kun tuli puhetta näistä jääkäreistä ja jääkäriliikkeistä, puhutaan niistä nimenomaan niistä etappereitteistä, miten mentiin silloin Ruotsin puolelle ja niin poispäin. Niin mä aikanaan piirsin kartan yhtä luentoa varten, joka osui aika mielenkiintoisesti yhteen. Ei kaikki kohdat, mutta pääpiirteissään kyllä. Niin jääkäriliikkeen reitit on aika lailla samat kuin myöhemmin Lapualiikkeen kyydytysten reitit. Ja sitten kääntäen toisen maailmansodan jälkimainingeissa, kun suomalaiset heimoaktivistit ja muut vastaavan aatteenomaiset henkilöt, niin auttoivat muun muassa virolaisia ja inkeriläisiä pakoon Ruotsin puolelle, niin on taas samat reitit. Ja itse asiassa, kun yhtä paikallishistoriaa kirjoitinkin siinä, niin yksi talo oli mukana niissä kaikissa hommissa. Se oli nimenomaan se etappipaikka, joka vei suuntaan jos toiseen, mutta eri vuosikymmeninä sitä lähtee. Niin. Joo, niin kuin itsenäisessä Suomessa tuli sanomalehti, sieltä varmaan sinnekin kyllä. Kyllä, vaan niissä ihan kirjoittaa aika avoimesti.
tässä voisi viitata siihen, että mustalaisten historia kertoo aika kivasti siltä, että mustalaiset oli oikein toivottuja tulla kylään, kun ei ollut lehtiä. Ne toi tietoa, ne kertoi objektiivisesti, mitä ne oli kuullut ja ne otettiin tämmöisenä. Sitten kun tuli sanomalehdet, niin sitten niistä tuli sellaisia varkaajia, eikä niitä löytynyt. Tässä me tiedettiin paremmin ne tilanne. Kiitoksia. Tähän on nyt hyvä lopettaa tämä paneeli ja kiittää erityisesti. Tämä oli loistava seminaari, tämä aktiivisuus on erittäin, erittäin hyvällä tasolla. Ja tämän jälkeen vielä minä kiitän tietenkin professoreita ja dosenttia ja sitten päätössanat sanoo Vapaussodan ja itsenäisyyden Etelä-Pohjanmaan perinneyhdistyksen puheenjohtaja Tapani Tikkala. Hyvä. Hyvä seminaariyleisö, yhdistyksemme on toteuttanut 4 vuoden aikana 5 itsenäistymisemme vaiheisiin liittyvää seminaaria, joiden aiheet ovat olleet suuri jääkärivärväys, 100 vuotta Venäjän helmikuun vallankumouksesta ja sen vaikutus Suomen itsenäisyysajatteluun, askeleet itsenäisyyteen syksy 1917 ja kansakunnan kahtiajako, maamme ajautuminen sisäiseen aseelliseen konfliktiin ja tänään hienoseminaari aiheesta Vapaussodasta tasavallaksi Suomi toukokuusta 1918 heinäkuun 1919. Vapaussodan lopputuloksena Suomi vapautui Venäjästä, vahvisti itsenäisyytensä ja säilytti laillisen yhteiskuntajärjestyksen. Suomen itsenäisyys ei ollut kuitenkaan turvattu. Punakaartin johtomiehet pakenivat rajan taakse ja ärhentelivät sieltä. Nimimerkki Otto Ville kirjoitti maanalaisesti levitetyssä suomalaisen kommunistisen puolueen viikkolehdessä Kumous nimeltään 2. joulukuuta 1918. Me sanomme teille, uusi vallankumous tulee Suomessa ennen pitkään puhkeamaan, yhtä varmasti kuin yötä seuraa aamu, tekin sen jo tiedätte. Ja tietänette senkin, että siitä tulee nyt todellinen työväen vallankumous, jonka avuksi saapuvat punaiset joukkomme täältä. 20 vuotta myöhemmin, 30. marraskuuta 1939, itärajallamme ja sisämaan kaupungeissa koitti Otto Villen lupaama aamu. Neuvostojoukot ylittivät rajamme ja pommien mukana lentokoneista leijui tuhon keskelle lohduttava viesti. Me emme tule teidän luoksenne valloittajina, vaan Suomen kansan vapauttajina, kapitalistien ja tilanherrojen sorrosta. Älkäämme siis ampuko toisiamme, lopettakaamme sota ja kääntäkäämme aseemme teidän sekä meidän vihollistamme vastaan, Tajanderin, Erkon, Tannerin, Mannerheimin ynnä muiden hallitusta vastaan. Ja kuinka ollakaan 2. joulukuuta 1939 Suomen demokraattisen tasavallan pääministeri Otto Ville Kuusinen neuvotteli yksin 4 Neuvostoliiton johtomiehen Stalinin, Molotovin, Vorosilovin ja Stalinin kanssa. Hän allekirjoitti keskinäisen avunannon ja ystävyyden sopimuksen, joka päätettiin ratifioida mahdollisimman lyhyen ajan kuluessa Suomen pääkaupungissa Helsingissä. Mitä tapahtui 20 vuoden aikana 1919-1939, jotta meidän oli taisteltava itsenäisyydestämme uudelleen? Se selvinnee toisessa tämän vuoden seminaarissamme Suomen tie talvisotaan, joka pidetään Seinäjoella 12. lokakuuta. Noina päivinä tulee kuluneeksi 80 vuotta YH:n eli ylimääräisten harjoitusten käynnistämisestä. Miksi säilytimme itsenäisyytemme talvisodassa, eikä Kuusisen allekirjoittamaa sopimusta ratifioitu Helsingissä? Se selviää puolestaan 14. maaliskuuta 2020 pidettävässä seminaarissamme Talvisota, Suomen toinen vapaussota. Muistoksi tästä seminaarista luovutan alustajillemme
kustantamamme kirjan asevelvollisten vapaussota. Ja erityisen suuret kiitokset siitä, että kaikki kolme pääsitte tähän tilaisuuteen. Olemme saaneet kuulla todella hienoja yksityiskohtia näistä tämän päivän asioista ja muun muassa sellaisia, joita minäkin jonkun verran historiaa tutkineena ja lukeneena, niin en ollut koskaan aikaisemmin kuullut, että ainakin uskon, että jos minulle tässä oli paljon uutta asiaa, niin myöskin teille seminaarin osallistujat olette saaneet uusia ajatuksia ja tämän jälkeen voitte sitten mennä kirjahyllylle tai kirjastoon tutkimaan materiaalia lisää. Jos saan luovuttaa